Tervetuloa. Saan sanoa itsellenikin, että olen saanut taas tulla tänne terveenä, en vilustuneena ja suht tasapainoisena tässä. Terveisiä Nurmeksesta. Olimme siellä Nokipannu kahvin tiimoilla kertomassa Jeesuksesta K-Marketti Koivukujan edessä ja oli kaikenlaista, oli Jumalan kieltäjää ja oli nuorta venäläistä viipurilaista miestä, jonka viisumi päättyy tänään, eli hän on lähdössä Montenegroon, koska hän ei halua tukea Venäjän sotaa. Oli kaikenlaisia kohtaamisia, sitten se oli 11 ja 14 välissä. Ajattelin, että soitan siellä pihalla, mutta oli 6-7 pakkasta, niin ajattelin säästää itseäni iltatilaisuutta varten, joka oli sitten närekartanosta. Niin kuin tämä porukka, jos tämmöistä nimeä saa käyttää, ihmisjoukko ja pikkusen enemmän, niin ovat vuokranneet 0 eurolla semmoisen talon, missä myös myydään ruokaa ja tällä tavalla se on monikäytössä, moninaisessa käytössä. Ja he ovat rukoilleet ja saaneet sen paikan joka perjantai 0 eurolla, 6:30 illalla. Onko se Nurmeksessa? Nurmeksessa. Itse asun Joensuussa, mutta kuitenkin lähdin jo Joensuuta. Nämä on mielenkiintoisia, kun tälle tielle lähtee. Jokaisellahan meillä on oma armoitus, mutta kyselee Jumalalta, että mikä on minun paikkani, mikä on minun armoitukseni. Kyllä se tulee sydämelle. Sä voin sieltäkin sitten myöhemmin jakaa, mitä siellä ihmiset puhuvat lyhkäisesti, jonka voi täälläkin jakaa mun mielestä. Minäkin sain siellä hyvän vinkin murheisiin. Joo, niitähän meillä kaikilla on enemmän tai vähemmän. Joo, tämmöinen alkupuhe lyhyt tässä näin. Tervetuloa. Kiitos. Mikkelistä, kiitos. Lahdesta ja Kuortaneelta ja mistä olettekin sitten, en tiedä kaikkia. Joo. Laitatko noustaan ylös ja luetaan Isä meidän -rukous tähän alkuun. Se, mikä meillä on opetettu, joka on se paras rukous. Sanon siihen alkuun NYT nyt ja sitten aloitetaan. NYT. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Vau. Wow. Tämä on kyllä paras rukous. Tulee aina semmoinen lepo ja rauha, kun on saanut syntinsä pyytää anteeksi. Tämmöinen laulu nousi täältä. Paljonhan niitä saattaa nousta yhtä aikaa, mutta aina joku yrittää sieltä päästä läpi. 1, 6, 7. Pyhä, pyhä, kaikki valtias. Yeah.
Kyllä se minulla on niinku sana, mutta en voi ymmärtää, mitä se 100-prosenttisesti tarkoittaa. Jos joku teistä, jos Juha tietää, niin voi minulle sitä sitten avata tai joku toinen. Mutta se on ainakin hyvä sana. Ja mehän muistaakseni pyhitymme koko ajan enemmän ja enemmän. Me vanhurskaat. Tuolla halusin avata ja saada semmoisen hartaan tunteen. Kunnes ilo sitten meidät valloittaa. Sekin on hyvä, koska ilossa on voima. Ilossa on voima. Kun me kohtaamme ihmisiä iloisesti, niin Jumalan voima tulee siihen. Nyt mä en halua puhua ollenkaan siitä vastakohdasta, kun mä haluan vaan keskittyä siihen, mikä on se hyvä. Kun me ilossa kohtaamme ihmisiä, vieden ilo sanomaa, niin Jumalan voima tulee. Meissä ei ole sitä voimaa, vaan Jumalan voima meidän kautta vaikuttaa sitten. Me teemme vain oman osamme, ei sen enempää. Näin sain sydämelle. Mä ajattelin, että kiitetään myös tässä saman tien sitten. Minä en ainakaan kiitä tarpeeksi. Tunnustan, en kiitä tarpeeksi, että saa tässäkin seistä. No nyt kohta ei tule mitään laulamisesta, kun rupeaa itkettämään. Kun kiitän niin vähän. Onko täällä joku, joka kiittää liikaa? Käsi ylös. Ei Arika nostanut kättä. Periaatteessa pitäisi kiittää 24/7. Ehkä me teemme sen tietämättänekin. Minäpä pyyhkäsen nämä oravan kyyneleet. Sanotaan näin, että ei aina puhuta näistä krokotiilin, vaan tuli, en ole ensimmäisenä koskaan käyttänyt tätä sanaa kuin oravan kyyneleet. Joo, ei ole raamatullinen sana, mutta se tuli vain susta. Laulun numero on 264. Ja kiitos laulu. Kaksi, kuusi, neljä. Kiitos sulle Jumalani. Jota elin aikanaani, olen saanut tuntea. Kiitos sulle kirkkaista, keväisistä päivistä. Kiitos myöskin raskaista, syksyn synkän hetkistä. Kiitos että myöskin ohjaa meistä
sinun seurakuntanasi, ja Herra, sinä olet luvannut, kun siellä missä kaksi tai kolme kokoontuu, niin ollaan meidän keskellä, ja Herra, sinä kuulet nämäkin rukoukset, ja Herra, auta näitä ystäviä sitten. Ja sitten on esirukouspyyntö uskovan sisaren puolesta, hänellä on perussairautta ja paha flunssa päällä. Herra, me rukoillaan tämän sisaren puolesta kanssa, Jeesus. Parana häntä ja johdata häntä elämässä, mikä syy kelläkin on, että on tämmöistä sairausta tullut. Ja Herra, tässä samalla haluan vielä muistaa muitakin sellaisia, kellä on vielä sitä koronatautia ja on joutuneet sitten jopa sairaalahoitoon ja pitkällisiä on vaikeuksia, niin Herra, paranna heitäkin ja johdata ja anna näiden tulla kaikkien tällaisten loppujen lopuksi sinun kunniaksesi. Aamen. Lauletaan tästä tämmönen 117. Me ollaan näin lähellä joulua, minä tulin sinua varten. Tässä kuitenkin joulusta puhutaan ja palelemisesta, ja sitähän tässä joutuu kärsimään kuin pakkasta jo siellä. Minä tulin sinua varten, jota joulua paleltaan. Minä synnyin tallin ja seimeen. Minä tulin sinua varten, jolla ei ole ystävää. Minä tulin sinua varten, saata sinua ymmärtää. Sillä sinä olet minulle rakas, olen tähtesi kärsinyt. Sinä olet minulle rakas. Ota minut vastaan nyt, sillä sinä olet minulle rakas. Minä kannoin huomioon, sinä olet minulle rakas. Ovi taivaan auki on. Minä tulin sinua varten, jota ihmiset pettivät. Toiset jo jättivät. Minä tulin sinua varten, joka yössäsi nyrkytään. Minä tulin sinua varten, joka yksin sairastaa. Sillä sinä olet minulle rakas, olen tähtesi kärsinyt. Now I'm in your love.
ota minun vastaan nyt, sillä sinä olet minulle rakas. Minä kannoin tuomion, sinä olet minulle rakas. Ovi taivaan auki on. Minä tulin sinua varten, jota mammona kahlitsee. Minä tulin sinua varten, jota rikkaa hallitsee. Minä tulin sinua varten, joka helposti lankeaa. Minä tulin sinua varten, jota kahlitsee. Sydämelle, että minkälainen keli siellä on siellä Kiovassa, ja katoin sitten säätiedotusta ja ihan kuule itku pääsi siinä, kun ajattelin, että miten siellä lapset ja vanhukset, kun ei ole sähkö eikä lämmitystä, niin varmasti tuhansia ihmisiä niin kärsii jostakin vielä alemmasta kuin 16 lämpötilasta. Sellaista. Otetaan sitten semmonen kuin Varjoista maan. V-kirja. 250. Joo, 250. Lunasta ja käsin.
voimin taas luokseesi tuon pienen ihmisen särkyneen. Minä huudan varjoista maan, panen toivoni lunastajan. Mä siis viimeisin voimin hänellä silloin jo. Ja muutama päivä sen jälkeen kuoli. Sitten muistunut sekin hetki mieleen, kun viimeistä kertaa oli siinä pappaa saattelemassa. Onko pappa isä vai isoisä? Isoisä on. Joo, halusin tarkistaa. Sitten otetaan tämä Särkyneiden majatalo. On sille, että ei taida olla sanoja sitten, mutta... Ei täällä asu sankareita, hävinneitä on niin monta. Kerjäläisiä vain uupuneita, jotka tullessaan tuovat elämän. Ei täällä asu kuulias kansa, ei ketä löydy tahratonta. Monet unohtivat tunnemansa, hivi katkuihin tähän kaupungin, jossa juuret vettää ystävään. Saapuvat majat taloon, Särkyneiden. Me tarvitsemme ystävyyttä, vailla yhtään vaatimusta. Me pelkäämme niin menneisyyttä, jotka varjoineet aina uudelleen. Jotka uskon vielä huomiseen, me ikävöimme. Oluta päätä, ihmiskäden kosketusta. Vaikka olisikin sydän jäätä, lämpö rakkauden sulataa toisen. Luoda kevään sielun hylmyyteen, he etsivät tietä valoon. Maksat kyyneleiden, he saapuvat majat. On meidän tehtävämme täällä, antaa toinen toisiamme.
pyhässä temppelissä. Asu meidän Jumalamme, mutta siellä hän on aina missään. Joku rakastaa verkottakoa, vettä janoinen saa juodakseen. Sitten jaan tuosta pienen sananpaita ja jos me sitten... Otatko Juha? Juha tulisi sitten. Ja vaan vielä se. Joo, eikös? Joo, eikö? Tässä on jakamista, kato vielä. Niin, joo, jos on. Joo. Hei, vaikka tässäkin voi jakaa nyt, jos haluaa noihin. Mutta sinähän halusit jakaa siinä. No minä voin jakaa no, nyt. Rohkaise ja sinä meitä sitten, meitä jakamaan. Sitten rohkaisette itsenne. Joo. Ja sydämenne uskomaan. Tämmönen vähän vaikea asia, jota itsekin kovasti aina pohtinut, kun niin sanottu, tai luen tästä näin Matteuksen evankeliumin 16. luvusta tämmöisen sananpaikan. Jakeesta 24 alkaen tuonne jakeeseen 28. Silloin Jeesus sanoi opetuslapsillensa, jos joku tahtoo minun perässäni kulkea, hän kieltäköön itsensä ja ottakoon ristinsä ja seuratkoon minua. Sillä joka tahtoo pelastaa elämänsä, hän kadottaa sen, mutta joka kadottaa elämänsä minun tähteni, hän löytää sen. Sillä mitä se hyödyttää ihmistä, vaikka hän voittaisi omaksensa koko maailman, mutta saisi sielullensa vahingon? Taikka mitä voi ihminen antaa sielunsa lunnaiksi? Sillä ihmisen poika on tuleva isänsä kirkkaudessa enkeliensä kanssa ja silloin hän maksaa kullekin hänen tekojensa mukaan. Totisesti minä sanon teille, tässä seisovien joukossa on muutamia, jotka eivät maista kuolemaa ennen kuin näkevät ihmisen pojan tulevan kuninkuudessaan. Ja tässä tämä, erityisesti tämä viimeinen jao on mielenkiintoinen, että koska siinä oli näitä kuulijoita ja sitten Jeesus sanoo näin, että tässä seisovien joukossa on muutamia, jotka eivät maista kuolemaa. Että, kuitenkin Jeesus ei tullut kuninkaana vielä heidän eläessään, ketkä siinä vaan Jeesus sitten ristiin naulittiin. Ja nyt tähän on tietysti annettu monia selityksiä, mutta sitten koitin katsoa tuolta Novumista, että kun tässä on käytetty tätä kuolema-sanaa, niin tavallaan semmoiset sanat, samat kuolemasta käytetyt sanat ovat siellä kun puhutaan, kun nyt muistatte sen Raamatun paikan, jolla on osa ensimmäisessä ylösnousemuksessa, niin toisella kuolemalla ei ole hänen vapaa. Nyt kun Jeesus mitä todennäköisemmin, koska hän aikaisemmin tässä puhui, että on tuleva isänsä kirkkaudessa enkeliensä kanssa, eli toisessa tulemuksessa, jotka siinä on mukana, eli ne, jotka ovat uskossa kuolleet ja jotka sillä hetkellä ovat uskossa elämässä, kun Jeesus tulee kirkkaudessa, niin he pääsevät siihen valtakuntaan sitten hallitsemaan, jonka Jeesus perustaa sitten tuhanneksi vuodeksi. Ja se toinen kuolema on, ja se varsinainen kuolema on vasta siellä tuhannen vuoden kuluttua.
Mutta nyt sitten toinen kysymys on se, kun tässä sanotaan aika, sanoisiko pahasti, että kaikki tuomitaan tekojensa jälkeen. Ja sitten kun me katsotaan niin kuin itseämme, niin jos me vähänkin ollaan niin kuin oikeassa tunnossa, niin kyllähän me ymmärrettä, että meidän teot on, joka päivä on sellaisia asioita, on kärsimättömyyttä ja saatetaan katsoa sellaista vilkaista, mitä ei pitäisi ja näin. Ja sitten niin kuin, että miten sitten käy minun ja sinun, kun ei ne teot olekaan aina niin hyvät, eikä se, mikä meillä on se. Ja tietysti voi aina niin kuin kuitata sillä halvalla armolla, että no ei sitä nyt sitten katota kuitenkaan niin tarkasti tätä hommaa loppupelissä. Mutta luen täältä vielä psalmista 34, että jakeesta 13 alkaen. Kuka oletkin, joka elää, tahdot ja rakastat elämän päiviä nauttiaksesi onnea? Varjele kielesi pahasta ja huulesi vilppiä puhumasta. Vältä pahaa ja tee hyvää, etsi rauhaa ja pyri siihen. Herran silmät tarkkaavat vanhuskaita ja hänen korvansa, heidän huutoansa. Herran kasvot ovat pahan tekijöitä vastaan, hävittääksensä maasta heidän muistonsa. Vanhurskaat huutavat ja Herra kuulee ja vapahtaa heidät kaikista heidän ahdistuksistansa. Lähellä on Herra niitä, joilla on särjetty sydän, ja hän pelastaa ne, joilla on murtunut mieli. Monta on vanhurskaalla kärsimystä, mutta Herra vapahtaa hänet niistä kaikista. Hän varjelee kaikki hänen luunsa, ei yksikään niistä murru. Että kun me huomaamme itsessämme kaikenlaista, niin oleellista on se, että se on Herran mieleen, että jos meillä on se särjetty sydän ja murtunut mieli, ja me huudamme Herran avuksi, että auta meitä tässä Jeesuksen nimessä, niin Herra auttaa meitä ja armahtaa aina. Aamen. Siinä. Niin, nyt oli sitten, että jos jollakin on jotakin, niin voi tulla tänne. Niin, ja saa paikaltakin sanoa, jos ei halua kameraa. Hei. Eikö sitä voi ymmärtää niin, että se oli ennen sitä kirkastusvuorta, vai oliko sitä jälkeen tämä kohta, mitä se sen ensimmäinen pykälä? No joo, tämmöisiä selityksiä myös on, mutta kuitenkin kolme miestä siellä, tämä ihmeen. Mutta kuitenkin, koska siinä puhutaan, että Jeesus tulee pyhien enkeliensä kanssa ja kaikkien pyhiensä kanssa samassa kohdassa, niin se aika selvästi kuvaa sitä hetkiä, jolloin Jeesuksen toinen tulemus on. Näin minä sen. Missä se oli se evankeliumin kohta? Mikä se oli? Matteus? Matteus 16. Lopussa. Aika lopussa. Ei ollut lopussa, vaan Matteus 16 ja 16. Ja 28. Ja vastaavia niin kuin kohtia löytyy kyllä muita. Haluatko sä tuoda? Nyt on pallo on siellä seurakunnalla, johon mekin kuulumme totta kai. Onko siellä kenellekään noussut mitään? Onko tullut kuvaa? Onko tullut profetia? Ihan mitä tahansa. Yöllinen uni, vaikka olisi tullut kuvaa pesukoneesta, niin sano sitten pesukone. Niin, se voi olla jollekin tärkeä sana.
Ei voi tietää. Koska Jumala ei katso henkilöön. Mä ihan sen verran nyt sanon, mitä mä niin ajattelen, koska kun Jeesus tulee, hän ei tule maan päälle, silloin kun hän vie sen, silloin tulee se palkkatuomio. Ja mä ymmärrän itse sen sille, että se on se niitä tekoja, jotka me ollaan tehty Jumalan pyhän hengen kautta, ne palkitaan. Ja sitten Raamatussa myöskin sanoo, että jos me ei ole tehty, niin ne teot palaa tulessa, mutta me itse pelastutaan. Mulle ainakin tämä on valtava armo, että mä saan, vaikka mä haluan vaeltaa, mutta en mä aina vaella kuitenkaan pyhän hengen johdatuksessa, niin se, että siitä huolimatta mä näen Jeesuksen. Jos mä ajatellaan, että me näiden tekojen kautta tuomittaisiin pois Jumalan yhteydessä, niin miettikää sitä, että joku kuolinvuoteella ottaa Jeesuksen vastaan. Sen riittää se armo. Mutta se, että Jumala haluaa, että me pyhän hengen kautta, me rukoillaan, että pyhä henki johdata mua, että mä voin kirkastaa sua. Ja ne teot palkitaan. Mutta on paljon tekoja, jos näin. Mäkin tiedän, mä oon niin kauan ollut uskossa, mä oon varmaan kaikkein kauemmin täällä ollut uskossa. Mä tiedän, että ei ole kovin monta kertaa tekee niitä tekoja, jotka ei ole Jumalan tahdon mukaisia. Mutta kiitos Jumalalle, että hän kuitenkin armossa pelastaa meitä, että me saadaan kaikkein tärkeintä, me nähdään Jeesus. Me nähdään se, mitä hän on tehnyt. Kyllä. Pyhä henki sanoi mulle, ole uskollinen loppuun asti, niin sinut pelastan. Kuuliko oikein vai väärin, mutta minä luotan, että kuulin oikein. Joo, näin on. Siksi en voi esimerkiksi täältä puhua, eikä missään muuallakaan, että kerran pelastunut on ikuisesti pelastunut. Mutta se ei ammu tuota mitä, alas, mitä sinä sanot. Joo, ei tietenkään. Mehän voidaan lähteä pois. Mä voin kääntää selkäni Jumalalle, että eipä kiinnosta enää pätkääkään ja lähden tuohon suuntaan. Silloin mä olen tehnyt valinnan. Niin on. Näin on. Hän ei pakota ketään. Joo. Mutta ja myöskin tämä armo, mä vielä sen verran jatkan. Armohan on se, että kun puhutaan tämä armosta, niin meidän pitää koko ajan vaeltaa. Jos me valehdellaan, jos me puhutaan pahaa, eikä tehdä parannusta siitä. Niin tietoisesti koko ajan. Niin tietoisesti tehdään ja en mä nyt, kyllä mä armo riittää. Niin joo. Se on ihan eri asia. Mutta miten se, eikö siellä psalmissa sano, että jos vanhurskas kompastuu, on se 7 kertaa vai onko se jotenkin näin, niin hän nostaa ylös. No niin, mutta meidän pitää itse kääntyä siihen, joo, pyytää niin, sitä. Hän sanotaan nostaa, että anteeksi, että taas valehtelin tai tein jotakin, mikä ei ole Jumalan mielen mukaista. Joo, näin on. Kuuntelin tuota Poosonia tässä pari päivää sitten, niin hän sanoi, että en tiedä miksi mun pitää nyt nostaa, mutta siellä oli just näistä tekoja. Sieltä löytyy kuulemma 15, jolla on kuoleman rangaistus. En tiedä, kuuluuko se sitten sinne vanhaan testamenttiin, kun Jeesus tuli täyttämään nämä asiat. Niin mutta siellä oli yksi oli epäjumalan palvelus. No sehän oli se kaikkein suurin synti Israelin kansalle. Joo. Ne palveli muita Jumalaa. Joo, epäjumalan palvelus oli monta. Ja näköjään sitten 14 muuta, jotka Poosan oli sieltä etsinyt. Niin. Joo, kyllä. Joo. Joo, mulle tuli tuossa, en tiedä miten nämä liittyy yhteen, mutta tavallaan kyllä ne varmaan liittyy, koska kolikollakin on 2 puolta. Tuohon mitä tuossa äsken puhuttiin, mä tipahdin vähän langalta, kun etsin väärästä paikasta, mutta siinä oli Jeesuksen seuraamisesta. Saako sen verran tähän? Totta kai. Yhtyä tähän. Ari tässä luki justiin tämän Raamatun kohdan, Matteus 16:27, jossa sanotaan, että sillä ihmisen poika on tuleva isänsä kirkkaudessa, enkelinsä kanssa, ja silloin hän maksaa kullekin hänen tekojensa mukaan. Mm-hmm. Ja kun tässä sanotaan tätä tulemuksesta, niin se on parusiosana. Ja hän sanotaan tässä, että hän tulee isänsä kirkkaudessa, niin se on näkyvä tapahtuma. Kaikki silmät saavat nähdä hänet. Meitä ei täältä niin kuin temmasta salaa mistään pois tätä maan päältä. Vaan sitten kun Jeesus tulee toisen kerran, niin silloin tulee tämä palkkatuomio. Nämä maan maksetaan sitten vasta. Se on monessa kohtaa täällä selitetty. Ari tämän luki justiin äsken tuossa. Mutta eikö se ajatakaan? Niin. Joo, mä ajattelin laulaa tähän pohjaksi yhden laulun. Ehkä
sitä ensin ymmärrä, miksi se tuohon liittyy, mutta kyllä se sitten liittyy. Ja sitten vähän tuohon, mitä Jumala on puhunut, ei niin pitkälti, mutta kuitenkin Jumalan huolenpidosta. Kyllähän siitä puhutaan. En väitä, ettei puhuttaisi Jumalan huolenpidosta, mutta se on jotenkin nyt noussut. Koska nyt kun vaivat ja vainot lähestyvät myös Suomen Sionia, jos näin sanotaan, niin meidän pitää saada se luottamus sinne, että näytti miltä näytti, tuntui miltä tuntui, niin Herra on siellä meidän kanssa. Ja tuohon kun sä sanoit, että ei olla aina johdatuksessa, niin mä puhun nyt omasta puolestani. Niin kun me ollaan otettu Jeesus vastaan ja näin, niin minä sanoisin näin, että me olemme johdatuksessa. Mutta me ei vaan sitä tajuta, että me ollaan johdatuksessa. Mutta sitä voi koetella ja miettiä, että kun me voidaan, voi tuntua, että mä oon aivan väärässä paikassa, mutta sitten tuleekin semmoinen tapaaminen, että ai sitäkö varten mä olin täällä. Mun piti tämä tavata, tämä mies, tämä nainen, tämä lapsi. Ja sanoa, että Jeesus rakastaa sinua. Kun tulee paha paikka, niin huuda Jeesusta apua. Näinkin mä oon sanonut jollekin lapselle. Että ne ainakin kerran kuulevat, kenen puoleen pitää huutaa, jos tulee paha paikka. Ja niitähän tulee. Sitä valtakunta, niin minä tulen pian. Minä tulen pian. Voin Jumalan lapset, jos vain ymmärtäisitte, kuinka paljon minä teitä rakastan. Kuulkaa minun sanani, minä tulen pian, olkaa valmiina. Voi Jumalan lapset, on aika kuolla nyt, aika kuolla itselle ja toisille. Voi Jumalan lapset, aika elää nyt, aika elää, mitä sana julistaa. Etsikää minun kasvojani, kuunnelkaa minun sanojani, etsikää. Minun kasvojani, kuunnelkaa minun
Se on suoraan Raamatusta tuo lause. Tuo rivi ainakin. Matteus 6.33. Joo. Ja Matteus 6.33 puhutaan myös Jumalan huolenpidosta. En nyt varmaan sitä lue, että olette kuunnelleet. Kuulet sen monta kertaa, taivaan linnut ja kedon kukat, miten Jumala pitää niistä huolta. Kuka teistä voi murehtimisellaan lisätä ikänsä kyynäränkään vertaa? Kyynäränkään vertaa lisätä ikänsä murehtimisella. Vau, wow. Ei voi. Ja sitten puhutaan vaatteista ja Salomon vaatteista, taas kedon kukista. Eikö paljon ennemmin teitä te vähäuskoiset? Eli tässäkin Jeesus sanoo, että pitäisi huolta. Me ollaan vähäuskossa. Joo. Ja mitä me syömme tai mitä me juomme, koska hän pitää meistä huolen. Hän pitää meistä huolen. Mutta kyllä minä siihen epäuskoon lankeen aina väliin. En minä tiedä teistä. Ehkä te olette uskon sankareita, mutta mä oon tämmönen vähän vaillinainen. Mut nyt mä luen tämmösen, minkä mä sain viikko sitten plus yksi päivä. Tämmönen, minun mielestä tässä on Jumalan huolenpitoa. Tämä tuli Kiponniemessä lauantaina Jyväskylässä. Ei mikään voi erottaa sinua minun kädestäni. Ottakaa itsellenne se, mikä on hyvä. Siis, ei mikään voi erottaa sinua minun kädestäni. Ei nopea temposi tai hidas kulkusi. Kun minä pidän sinun kädestäsi, niin sinä olet koko ajan turvassani. Älä yhtään epäile. Olet turvassa. Maailma kuohuu kuohumistaan, eikä sille näytä loppua tulevan. Kyllä minä sen tiedän. Olenhan minä Jumala. Ainoa elävä Jumala. Minäkö en tietäisi, mitä tuleman pitää. Minä tiedän tarkalleen, mitä huomenakin tapahtuu ja siitäkin eteenpäin. Vau. Wow. Ei meillä ole mitään hätää. Ole sinä vain turvallisella mielellä, sillä minä olen sinun turvapaikkasi. Ja kalliosi. Minulta ei jää mikään huomaamatta, ja se on sinun turvasi, turva kaikelta pahalta. Ole vain turvallisella mielellä, kun sinä riiput minussa, niin minä sinut pelastan. Ei ole muita jumalia kuin minä. Ihmisillä on kaikenlaisia jumalia, mutta ei ole muita jumalia kuin minä. Yksi ainoa elävä Jumala. Näin se on. Ei ole muita jumalia kuin minä. Ihmiset ovat tuudittautuneet väärään rauhaan. Tässä muuttuu vähän kuin ajatus ehkä. Ihmiset ovat tuudittautuneet väärään rauhaan ja lepoon. Heidät on eksytetty pahoin. He luulevat, että heidän valitsemansa tie vie ikuiseen onneen ja rauhaan. Näin he luulevat, näin heidät on eksytetty väärään rauhaan, mutta se on harhaa. Heidän valitsemansa tie vie harhaan ja lopulta tuhoon. Vielä on aikaa johdattaa heidät takaisin oikealle tielle. Tielle, joka vie heidät sinne, minne tarkoitus on. Minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan ole näkevä isä ilman minua. Minä olen se oikea paimen. Muut paimenet vievät harhaan. Ihmisillä on paljonkin erilaisia paimenia, jotka eksyttävät ihmisiä väärille poluille. Minun luottava ei koskaan eksy. Minun luottava ei koskaan eksy. Minä pidän siitä huolen. Tästä ehkä nousi tuo, että voi tuntua, että me ollaan eksyksissä, mutta ollaanko me kuitenkin johdettu? Minun luottava ei koskaan eksy, minä pidän siitä huolen, älä yhtään epäile, vaan ole lähellä minua.
anna aikaasi minulle, puhu minulle, minä mielelläni kuuntelen sinua. Minä tiedän kaikki sinun asiasi, niin suuret kuin pienet, minä selvitän niitä alin omaan. Miettikää. Mulla on koko ajan Jumalan hoitopöydällä. Wow. Minä selvitän niitä alin omaan. Koko ajan minä seuraan sinua ja tilanteitasi. Olenhan minä hyvä paimen, sydänten tulkitsija. Olen vain rauhallisella mielellä luottaen siihen, mitä minä teen. Kaikki on hallinta valtani alla, aivan kaikki. Minun tieni ovat suorat, mutta ihmiset niitä mutkistelevat. Ole sinä aivan rauhassa ja nosta pääsi ja ole rohkea. Tutki sanaa, ole lähellä minua, kerro ihmisille, mistä sinun rauhasi kumpuaa. Niin tuolla kävi Nurmeksessa, oli vielä auton myyjä ja hän puhui ja puhui ja puhui. Sitten mä sain rukoilla, kun hän sanoi, että hänellä on selkä kipeä ja kaikenlaista, niin kun mä sitten sanoin siinä hänelle, että annan veljelle tuota rauha sydämeen, niin hän sanoi heti, tuo oli hyvä, joo, rauha sydämeen sanoi. Joo, tuo on hyvä, rauha. Ihmiset haluaa rauhaa, kun me ollaan niin rauhattomia, varsinkin näinä aikoina, varmaan muutenkin. Joo. Ole sinä aivan rauhassa ja nosta pääsi ja ole rohkea. Tutki sana, ole lähellä minua, kerro ihmisille, mistä sinun rauhasi kumpuaa. Kerro heille minusta ja mitä minä tulen vielä tekemään. Kyllä sekin Raamatusta löytyy, mitä vielä tapahtuu. Ei sit ole kuin viikko tai jotain näin, kun mä ajattelin, että missä ne maanjäristykset on, mutta nyt niitä on näköjään tullut. Siellä lopun ajassa, kun siellä oli kaikki veljeleissä, kansakunta kansaa vasta, sitten maanjäristyksen synnytystuskat alkaa. Niin. Kun niitä on ollut, ne on ollut kauan poissa tai ne on niitä niin pieniä, että niitä ei niihin reagoida, mutta nyt niitähän on tullut. Taisi olla Turkissakin. Ole turvallisella mielellä, minä tulen pian, ei enää kauan ja minä tulen. Minä vien sinut sinne, minne sinä kuulutkin. Odota minua. Nyt vasta nousee sana odota minua. Jos me opetetaan odottaminen, mitä sitten tapahtuu? No sitten me lähdetään omille teille. Et sä tullutkaan. Minä tulen pian. Odota minua, minä tulen pian. 19. marraskuuta 2022 Kiponniemi. Ja sitten sydämelle nousi hebrealaispaikkoja tuota, mutta en niitä nyt lue. Onko se? Amen. Joo, onko jollekin tuota, niin, tuon saa, Anni, sä koettelit sen. Amen. Joo, sieltä tuli, vapauduin taas. Se oli sanan mukaisesti. Niin, ja se oli tämmöistä armollista ja tämmöistä, että luotetaan Herraan. Ja puhutaan hänelle. Kiitos Jeesus, kun olet niin hyvä. Sanotaan, aloitetaan vaikka sillä. Joo. Tiedä, olisiko se Mä voisin ottaa tämmösen, mitä mä en ole laulunut varmaan, tai laulunko mä viimeksi ja itki. Ei se ollut täällä, se oli jossain muualla. Tää on psalmista 126. Se on varmaan uusi versio taas, kun en oikein muista, mutta se nyt tohon tuli. Herra, käännä kohtalon. Salmi 126. Mukaelma sieltä. Aihan tässä pitäisi olla näköjään kapo. Sitten laitetaan kapo siihen. En menevät itkien, tieden kylvä siemenen. En palaava. Amen.
kääntää se kohta on, vain varjo entinen on meille eilinen. Mutta Herra tuleva on, jo kuulen paso. Siellä videon toisella puolella. Tässä Eerikki lauloi kyynelistä. Nousi tämmöinen sanankohta Jeremian kirjan 9. luvusta. Luen vaan muutama jake siitä, se ei sinänsä liity kauheasti tähän ehkä saarnaan, mutta 1-3 jakeet lukee Jeremian 9. luvussa näin: toi, jospa minun pääni olisi silkkaa vettä ja minun silmäni kyynel lähde, niin minä itkisin päivät ja yö tyttären minun kansani kaatuneita. Oi, jospa minulla olisi erämaassa matkamiehen yömaja, niin minä jättäisin kansani ja vaeltaisin pois heidän luotaan. Sillä he ovat kaikki avion rikkoja, ovat uskottomain joukkio. He jännittävät valheeseen kielensä jousen, eivätkä käytä totuuteen valtaansa maassa, sillä he menevät pahuudesta pahuuteen, mutta minua he eivät tunne, sanoo Herra. Jeremia koki tuskaa kansansa pahuuden tähden. Noin 10 vuotta sitten tämä sanankohta tuli hyvin eläväksi. Ilomantsi vapaaseurakunnan pihamökissä oli yötä. Tatu ja Merja oli mukana. Siellä oli sellainen aika, että itkin paljon tämän seurakunnan puolesta. Ja tämän tuli eläväksi tämä kohta, että tällainen tilanne tuli sydämelle silloin, että itkisin päivät ja yöt tyttären minun kansani kaatuneen. Ja sitten tuli tarve lähteä pois, en enää halua palvella, en enää jaksa julistaa samaa sanomaa viikosta toiseen, kuukaudesta toiseen, vuodesta toiseen. Mutta tämä nousi tänään sydämelle ja on pitkän aikaa ollut murhe ja suru tämän Suomen Sionin, niin kuin sanotaan, seurakunnan tilasta. Mutta olen ihmetellyt, enää ei tule kyyneleitä. Nytkin olen ollut 3 päivää tuskassa, ahdistuksessa tänne valmistellessani. Mutta tuskan ja ahdistuksen sisällä, vaikka olen kuinka paljon ollut Herran edessä joka päivä, kuten sanoin viime yönä, en ole nukkunut kuin muutaman tunnin. Tänä aamuna oli niin tuska, joka vaikutti jopa terveyteeni niin voimakkaasti, että en ollut varma, pystynkö lähtemään. Joskus meidän elimistömme menee
sillä lailla sekaisin, kun meillä on voimakkaat tuskat, suru, ahdistus ja hengellinen sodankäynti on joskus valtavaa. Mutta täällä olen. Kiitos Jumalalle. Kiitos Jumala. Ja kunnia hänelle. Nousitko ylös vielä ja rukoillaan? Saat vähän liikuntaa, kun olet istunut niin pitkään ja täällä on aika vilpoinen monella näyttää olevan, niin nostetaan pyhät kädet ylös ilman epäilystä ja vihaa ja rukoillaan Isää. Isä rakas, kaikki valtias, pyhä Jumala, me kiitämme tästä armosta, jonka olet antanut meille tällekin päivälle. Me Isä kiitämme, että me olemme tänäänkin saaneet tulla yhteen poikasi Jeesuksen nimessä. Ja Isä, sinä olet meidät nimeltä kutsunut tätä päivää varten. Ja Isä, sinä olet kutsunut kaikki ne, jotka katsovat tuolla videolla jonain päivänä tätä sanomaa. Herra, avaa meidän sydämet ottamaan vastaan se, mitä sinä henkilökohtaisesti tahdot sanasi kautta meille puhua. Herra, en voi palvella sinua, ellei sinä anna, Herra, voiteluasi. Ellei, Herra, anna minulle sanat suuhun. Että Herra, anna minulle sitä kaikkea, mitä tarvitsen tämän sanoman tuomiseksi, Herra. Herra, avaa vielä Suomen Sionin päättäjien, Suomen Sionin paimenten, seurakuntien johtajien, kirkkokuntien johtajien sydämet, Herra, ja meidän kaikkien sydämet vielä kuulemaan, Herra, mitä Pyhä Henki puhuu seurakunnille. Herra, sinä olet tämän päivän aikana jo puhunut näiden veljien ja sisarien kautta täällä, heidän tietämättään tämän sanoman. Sinä olet jo puhunut ja vahvistanut sen, mitä tänään tulen julistamaan. Herra, kiitos siitä kaikesta, kuuluu sinulle. Ojena, Herra, kätesi tänäkin päivänä rakkaiden lastesi ylle ja vahvista meitä. Vahvista ja ravistele meidät hereille vielä, Herra, koska me olemme niin uppiniskainen kansa tänäkin päivänä. Herra, sinulla on valta ja voimaa yli kaikkien muiden valtojen ja voimien tänäkin päivänä muuttaa meidän kulkumme, herättää meidän kuolemassa oleva henkemme, Herra. Anna Pyhän Hengen virvoittava tuuli ja polttaa tuli kuin kaiken kuonan pois, Herra, meistä. Anna sanasi tänä päivänä olla kuin tuli, joka polttaa, niin kuin vasara, joka kallion murtaa, Herra. Anna se olla kuin kaksiteräinen miekka, Herra, joka erottaa sielun ja hengen ja luut ja ytimet toisistansa. Isä, kiitos, että me saamme jättäytyä tänään sinun sanasi ääreen. Johdata, Herra, meitä, varjele meitä ja siunaa meitä. Jeesuksen nimessä, aamen. Ole hyvä ja istu alas. Mä näin tuossa Everikin laulun aikana tuolla sen pienen välähdyksen silmissäni ja se tulee jollekin henkilölle, mieshenkilölle sinulle näytettiin, että on naisen korkokenkä ja se kuvaa viettelystä. Herra haluaa varoittaa sinua näistä viettelyksen ajatuksista, mitkä sydämeesi ovat nousseet. Ja Herra varoittaa, että älä lähde menemään sitä tietä pitkin. Ja Herra tietää kaikki sinun sydämesi ajatukset tähän liittyen. Käännä katsesi pois. Äläkä anna viekoitella itseäsi. Tee parannus, Herra antaa sinun pahat ajatuksesi anteeksi. Jeesuksen nimessä. Amen. Jumalan vihan hehku seurakunnan yllä on tämän päivän saarna. Jumalan vihan hehku seurakunnan yllä. Tämä sanoma on sellainen, jota ei kukaan halua kuulla. Tämä on sanoma, jota kukaan ei halua julistaa. Mutta julistan tämän sen tähden, koska olen 3 päivää, 3 vuorokautta ollut Herran neuvottelussa. Ja hän on laskenut tämän sydämelleni. Kuulkoon, ken kuulee. Uskokoon, ken uskoo. Tässä on pitkä sanoma, mutta mennään nopeasti eteenpäin ja Herra antakoon teille kärsivällisyyttä kuunnella loppuun asti. Paljon sanan kohtia, joten ei kannata mennä itse varmaankaan avaamaan Raamattua, vaan täältä nopeasti luen, et pysy perässä ehkä. Mutta sitten videolta voi katsoa ja pysäytellä ja mennä uudestaan nämä asiat lävitse, koska tässä voi olla monta asiaa sellaista tai joitakin asioita sellaisia, jotka vaativat vähän ajattelua. Ja tässä voi olla myöskin sellainen ajatus jollekin tulla, että sinä saatat loukkaantua.
mutta Herra armahtakoon sinua, joka näin koet, koska Jumalan sanaan me aina onneksi loukkaannumme itse kukin. Toivottavasti minuun et loukkaannu. Aluksi haluan sanoa roomalaiskirjan 15. luvun 4. jakeen kautta, että sillä kaikki, mikä ennen on kirjoitettu meille opiksi, että meillä kärsivällisyyden ja Raamatun lohdutuksen kautta olisi toivo. Tässä Paavali viittaa vanhoihin kirjoituksiin, eli vanhaan testamenttiin. Ja sitten sanoo Paavali myöskin toisessa Timoteuksen kirjan 3. luvussa 16-17 jakeesta näin. Jokainen kirjoitus, joka on syntynyt Jumalan hengen vaikutuksesta, on myös hyödyllinen opetukseksi, nuhteeksi, ojennukseksi, kasvatukseksi vanhurskaudessa, että Jumalan ihminen olisi täydellinen kaikkiin hyvin tekoihin valmistunut. Samaisesta asiasta hän puhui myöskin Korinton seurakunnalle 1. Korinton 10. luvussa, kuinka isät kulkivat Egyptistä lähdön jälkeen pilven alla ja meren läpi ja saivat kasteen Moosekseen pilvessä ja meressä ja saivat syödä ja juoda hengellistä ruokaa ja juomaa matkallaan luvattuun maahan. Kristus oli tuo kallio, josta he joivat, josta he saivat syödä, tuo lähde, josta kaikki heille kumpusi. Sitten Paavali toteaa 1. Korinto 10. viidennestä jakeesta 6. jakeeseen. Mutta useimpiin heistä Jumala ei mielistynyt, koskapa he hukkuivat erämaassa. Tämä tapahtui varoittavaksi esimerkiksi meille. Hän muistuttaa sitten, ettemme pahaa himoitsisi, ettemme ryhtyisi epäjumalan palvelijoiksi, siis palvelemaan ketään muuta kuin Herraa. Ettemme harjoittaisi haureutta, kiusaisi Herraa tai napisisi häntä vastaan. Ja sitten hän sanoo 11 jakeesta 12 jakeeseen näin. Tämä, mikä tapahtui heille, on esikuvallista ja on kirjoitettu varoitukseksi meille, joille maailman aikojen loppukausi on tullut. Sen tähden, joka luulee seisovansa, katsokoon, ettei lankea. Vanhan liiton kirjoituksista tämän verran tähän alustukseksi, että ne ovat meille opetukseksi ja kaikki Israelin vaiheet ovat meille myöskin opetukseksi ja myöskin varoitukseksi, ettemme samalla tavalla eläisi tässä uuden liiton aikana. Elämme vakavaa aikaa. Jeesus itse kertoi ennen hänen paluutaan tapahtuvista merkeistä. Tulee eksyttäjiä, jotka sanovat, minä olen se, tai aika on lähellä. Mielenkiintoista, kun näin sanoo Luukkaan evankeliumin 21.8. jakeessa Jeesus, että jotkut tulevat ja sanovat myöskin eksyttääkseen toiset, että aika on lähellä. Ja siksi hän kertoo meille kaikki, mitä tulee tapahtumaan ennen hänen paluutansa, ettemme eksyisi. Vääriä kristuksia ja vääriä profeettoja nousee ja he tekevät tunnustekoja ja ihmeitä eksyttääkseen, jos mahdollista valitut, sanoo myöskin evankeliumi Markuksen mukaan. Pietari varoitti myös tästä kirjoittain seuraavasti toisen Pietarin kirjan 2. luvussa, 1. jakeesta aina jakeeseen 10 asti. Mutta myös valheprofeettoja oli kansan seassa, niin kuin teidänkin keskuudessanne on oleva valheen opettajia, jotka salaa kuljettavat sisään turmiollisia harhaoppeja, kieltävätpä Herrankin, joka on heidät ostanut, ja tuottavat itselleen äkillisin perikadon. He eivät suoraan kiellä Herraa, vaan he kieltävät Herran, heidän opetuksensa, heidän toimintansa kautta. Mutta ne tulee salaa seurakunnan sisälle nämä opit. Ja moni on seuraava heidän irstauksia. Huomaa, moni on seuraava heidän irstauksia, niin kuin Jeesus varoitti, että monet tulevat eksymään. Ja heidän tähtensä totuuden tie tulee häväistyksi. Tämä totuuden tie, josta meidän tulisi pitää kynsin hampain kiinni ja jota meidän tulisi puolustaa. Ja ahneudessaan he valheellisilla sanoilla kiskovat teistä hyötyä. Mutta jo ammoisista ajoista heidän tuomionsa valvoja eikä heidän perikatonsa torku. Sillä ei Jumala säästänyt enkeleitä, jotka syntiä tekivät, vaan syöksi heidät syvyyteen, pimeyden kuiluihin ja hylkäsi heidät tuomiota varten säilytettäviksi. Ajatelkaa, kuinka Jumala tuomitsee enkelitkin. Eikä hän säästänyt muinaista maailmaa, vaikka varjelikin Nooan vanhurskauden saarnaajan ynnä 7 muuta, vaan antoi veden paisumuksen tulla jumalattomaan maailman päälle.
Ja hän poltti poroksi Sodoman ja Gomorran kaupungit ja tuomitsi ne häviön asettaen ne varoitukseksi niille, jotka vastedes jumalattomasti elävät. Sillä sitten sanotaan, kuitenkin hän pelasti hurskaan Lootin, jota rietasten vaellus irstaudessa vaivasi. Sillä asuessaan heidän keskuudessansa tuo hurskas mies kiusaantui hurskaassa sielussaan joka päivä heidän pahain tekojensa tähden, joita hänen täytyi nähdä ja kuulla. Ja sitten hän sanoo Pietari tässä, että näin Herra tietää pelastaa jumaliset kiusauksesta, mutta tuomion päivään säilyttää rangaistuksen alaisina väärät. Tässä puhutaan tällaisesta, joka on meillä armotalouskaudella olemassa oleva, sanotaanko, vaarallinen asia, jos me ymmärrämme sen väärin ja käytämme sitä väärin. Meidät säilytetään tuomion päivään rangaistuksen alaisina, jos me emme seuraa totuutta. Meitä ei tuomita välittömästi, niin kuin vanhassa liitossa. Siellä tuomio tuli synnistä välittömästi. Meitäkin kuritetaan synteimme tähden, mutta niin kuin olen puhunut tuossa aikaisemmin jo, että miksi isä kurittaa? Me emme näe, miksi isä kurittaa meitä. Me emme näe isän kuritusta oikein. Tämä on sama asia. Me saatamme olla Jumalan rangaistuksen ja tuomion alla, vaikka me itse näe sitä. Koska me elämme armotalouskautta. Ja Jumala meidän kuolemaamme asti tekee kaikkensa, että me kääntyisimme. Ja varsinkin ne, jotka lihan jäljessä kulkevat saastaisissa himoissa ja ylen katsovat herrauden. Saarnaajan kirjassa 8. luvussa 11. jakeessa sanotaankin näin, että milloin pahan teon tuomio ei tule pian, saavat ihmislapset rohkeutta tehdä pahaa. Seurakuntaan on salaa tuotu paljon oppeja, jotka eivät ole Jumalan sanan totuudenmukaisia. Yksi näistä on valheellinen ja vapaamielinen armon opetus, jossa uskova tuuditetaan elämään armon varassa, vaikka hän eläisikin synnissä. Tällainen opetus vakuuttaa, että Jumalan armo yksin riittää, ja koska me olemme syntisiä, niin armo kattaa kaiken syntielämämmekin. Tästä veljet täällä puhuivat todistaen, että näin Herra vaikuttaa meissä, kun me olemme yhdessä koolla. On toki totta se, että jos olemme uudesti syntyneet ylhäältä ja saaneet syntimme anteeksi, niin olemme tulleet uskosta vanhurskaiksi yksin Jumalan armosta. Ja Raamattu vakuuttaakin meille roomalaiskirjan 5. luvun 1. jakeen kautta, että meillä on rauha Jumalan kanssa Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Ja sen siksi, koska Jesaja 53 ja 5 sanoo, että rangaistus oli hänen päällänsä, että meillä rauha olisi. Tämä on täysin totta. Mutta Raamattu sanoo tästä armosta, johon olemme päässeet osalliseksi, suhteessa syntielämään seuraavasti, roomalaiskirjan 6. luvussa ja 1-2 jakeet. Mitä siis sanomme? Onko meidän pysyttävä synnissä, että armo suureksi tulisi? Pois se vastaa Paavali. Me, jotka olemme kuolleet pois synnistä, kuinka me vielä eläisimme siinä? Tämä on selvä Raamatun opetus. Me olemme armosta saaneet tulla pelastetuiksi ja olemme vanhurskautetut yksin armosta. Mutta sen jälkeen meidän ei enää saa elää synnissä, eikä tehdä syntiä tahallamme. Mutta tämä vääränlainen armon opetus tuo väärän valerauhan, vaarallisen valerauhan, mistä täällä me kuulimme jo. Se tuo väärän valerauhan ihmisen sielulle ja turruttaa sielun väärään pelastusvarmuuteen. Kristitty luulee, että pelastus on jo varma, eikä ole väliä lainkaan sillä, miten hän elää. Jumalan pelko ja arkuus hänen sanansa äärellä vaimenee ja lopulta häviää, eikä tällainen kristitty koe enää synnin tuntoa mistään lopulta. Todellisuudessa hänen sydämensä onkin paatunut. Pyhän hengen ääni on vaiennut. Oman uskon vaelluksen valvominen on unohtunut, eikä kristitty enää kilvoittele päästäksensä perille, kuten Raamattu kuitenkin opettaa meille selvästi, muun muassa Jeesuksen sanoi, Luukas 13, 23-24. Ja joku kysyi häneltä, Herra, onko niitä vähän, jotka pelastuvat? Niin hän sanoi heille,
kilvoitelkaa päästäksenne sisälle ahtaasta ovesta, sillä monet, sanon minä teille, koettavat päästä sisälle, mutta eivät voi. Monet koettavat päästä sisälle, eikä kukaan, joka ei ole uskossa, koeta päästä sisälle. Huomaa tämä, koska hän ei voi sietää Jumalan sanaa, eikä hän vielä välitä pelastuksesta. Tämä on vaarallinen ajatus tämä, että monet uskovista koettavat päästä sisälle, mutta eivät voi. Kun eivät kilvoittele. Tällaiset kristityt ovat palanneet takaisin vanhaan elämään, joko osittain tai kokonaan. Ja tästä Pietari kirjoittaa toisessa Pietarin kirjassa toisessa luvussa 20 ja 22 jakeessa näin. Sillä jos he meidän Herramme ja vapahtajan Jeesuksen Kristuksen tuntemisen kautta ovat päässeetkin maailman saastutuksia pakoon, mutta niihin taas kietoutuvat ja tulevat voitetuiksi, niin on viimeinen tullut heille ensimmäistä pahemmaksi. Parempi olisi heille ollut, etteivät olisi olleet tulleet tuntemaan vanhurskauden tietä, kuin että sen tunnettuaan kääntyvät pois heille annetusta pyhästä käskystä. Heille on tapahtunut, mitä tosi sananlasku sanoo, koira palaa oksennukselleen ja pesty sika rypee rapakossa. Raamattu sen sijaan opettaa, että me Jumalan edessä aralla tunnolla kuuliaisuudessa vaeltaisimme, että pelastuisimme viimeisenä päivänä. Filippiläiskirjan toinen luku ja toinen jae siellä Paavali sanoo näin, siis rakkaani samoin kuin aina olette olleet kuuliaiset, niin ahkeroikaa. Ei ainoastaan niin kuin silloin, kun minä olin teidän tykönänne, vaan paljoa enemmän nyt, kun olen poissa, pelolla ja vavistuksella, että pelastuisit. Sanalaskut 28.14 sanoo, että onnellinen se ihminen, joka aina on aralla tunnolla, mutta joka sydämensä paaduttaa, se onnettomuuteen lankeaa. Tämä liberaali opetus on myöskin poistanut kokonaan Jumalan vihan kristittyjen elämästä. Lainaten kevyesti ja vääristään Raamatun jakeita. Kuten ensimmäinen Tessalonikkalaiskirje ensimmäinen luku 10 jae sanoo, ensimmäinen Tessalonikkalaiskirje, ensimmäinen luku ja 10 jae sanoo, ja odottamaan taivaista hänen poikaansa, jonka hän on herättänyt kuolleista, Jeesusta, joka pelastaa meidät tulevasta vihasta. Tätä jaetta käytetään, kun me haluamme tuurittaa uskovat siihen rauhaan, valerauhaan, että ei hätää mitään, rauha, rauha. Tuleva viha ei kosketa uskovia. Ja pyydetään tai sanotaan näin, että tällä tuodaan esille se, että tässä olisi kysymys siitä ahdistuksen ajasta, joka koittaa koko maailmaa. Ensin on suuri ahdistus, joka ei ole missään tapauksessa Jumalan viha, vaan ne ovat Jumalan tuomioita, joissa avataan sinetit, joissa puoletaan pasuunoihin. Ja sen jälkeen vasta tulevat sitten vihan maljat. Silloin alkaa Jumalan ja karitsan viha, niin kuin Raamattu ilmestyskirjassa selvästi sanoo. Tässä puhutaan ruomai-sanasta, joka tarkoittaa pelastaa. Tämä pelastaa-sana on siis kreikan kielen ruomai, meidän tulevasta vihasta, joka on orgee. Tämä tuleva viha voi tarkoittaa toisten mielestä vihan maljoja tai sitten iankaikkista kadotusta. Minun mielestä se tarkoittaa molempia, mutta ennen kaikkea sitä viimeistä. Ruomai, erään kreikan kielen sanakirjan mukaan sanotaan näin, on johdettu ruo-sanasta, joka tarkoittaa vetää, raahata maata pitkin. Tarkoittaa ruomai siis vetää tai siepata itselleen ja viittaa aina vaarasta, pahasta tai vihollisesta sieppaamista tai vapauttamista. Tämä perusajatus on tuoda joku vakavasta ja akuutista vaarasta pois ja niin pelastaa, vapauttaa tai säilyttää. Ruomai korostaa vaaran suuruutta, josta vapautukset annetaan väkevän voiman avulla. Uudessa testamentissa ruomai liittyy aina Jumalaan vapauttajana ja ihmiseen hänen vapautuksensa kohteena. Ruomaita käytettiin maallisessa kirjoituksessa kuvaamaan sotilasta, joka meni haavoittuneen toverin luokse taistelukentälle.
ja kuljetti hänet turvaan. Hän juoksee toverinsa itkun tähden pelastaakseen hänet vihollisen käsistä. Näitä kaikkia ja monta muutakin ajatusta löytyy tuon roomaisanan kautta. Tässä ei ole kysymys sielun pelastuksesta, vaan pelastaa siitä tulevasta vihasta fyysisellä tavalla, jota me emme vielä tiedä. Sitten ensimmäinen Tessalonikaiskirjan 5:9, jota käytetään myöskin. Siellä sanotaan, sillä ei Jumala ole määrännyt meitä vihaan, orgee sana jälleen, vaan saamaan pelastuksen. Ja tässä puhutaan pelastuksesta soteria-sanalla, joka tarkoittaa sielumme pelastusta. Ja siinä on Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Ja tässä jakeessa tulee esille hyvin selvästi se, on vastakohtana Jumalan viha ja toisaalla Jumalan pelastus. Ja me, jotka olemme uudesti syntyneet ylhäältä, me olemme pelastukseen matkalla. Ja Jumala vie meidät pelastukseen perille, jos me pysymme hänessä, Herrassamme Jeesuksessa, loppuun asti. Hän pelastaa meidät Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta, ja siksi meitä ei ole määrätty vihaan, joka lopulta tarkoittaa ihan kaikista kadotustuomiota. Roomalaiskirjan 5:8-11 jakeissa sanotaan näin. Mutta Jumala osoittaa rakkautensa meitä kohtaan siinä, että Kristus, kun me vielä olimme syntisiä, kuoli meidän edestämme. Paljon ennemmin me siis nyt, kun olemme vanhurskautetut hänen veressään, pelastumme hänen kauttansa vihasta. Sillä jos me silloin, kun vielä olimme Jumalan vihollisia, tulimme sovitetuiksi hänen kanssaan hänen poikansa kuoleman kautta, paljon ennemmin me pelastumme hänen elämänsä kautta nyt, kun olemme sovitetut. Emmekä ainoastaan sovitetut, vaan vieläpä on Jumala meidän kerskauksemme, meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta, jonka kautta me nyt olemme sovituksen saaneet. Tässä pelastumissanassa käytetään soutsou-sanaa, joka tarkoittaa aina yleisesti ottaen sielumme pelastusta tai parantumista, ehäksi tekemistä, täydelliseksi tulemista. Ja tässäkin näyttää ihan selvästi, kun täällä sanotaan, että me pelastumme hänen kauttansa vihasta ja me pelastumme hänen elämänsä kautta nyt. Että kysymys on hänen kauttansa tapahtuvasta pelastuksesta. Ja tämä tapahtuu vain pysymällä hänessä. Ja vaeltamalla niin kuin hän vaelsi. Koska Johanneksen evankeliumin 5:6 sanoo, jos joku ei pysy minussa, niin hänet heitetään pois niin kuin oksa, ja hän kuivettuu, ja ne kootaan yhteen ja heitetään tuleen, ja ne palaavat. Ja ensimmäinen Johanneksen kirje 2:6 sanoo näin, joka sanoo hänessä pysyvänsä, on velvollinen vaeltamaan niin kuin hän vaelsi. Ja vain pysymällä hänessä me pyhitymme. Ja pyhityksestään sanotaan, että ilman pyhitystä kukaan ei ole näkevä Herraa. Hebrealaiskirjan 12:14. Raamattu ei siis missään kohden opeta, että kun ihminen uudesti syntyy, että hän automaattisesti selviäisi pelastukseen perille ilman minkäänlaista kuuliaisuutta tai kilvoittelua tai pyhityselämää uskon vaelluksen aikana. Jumala vaikuttaa jokaisessa omassaan tämän, mutta uskova voi väärien oppien tähden ajautua vastustamaan Jumalan tahtoa elämässään, jos ei ymmärrä, mitä Jumala tahtoo oikeasti hänen elämässään. Ei edes suuri apostoli Paavali ollut varma omasta pelastuksestaan. Kuinka me sitten voisimme olla? Filippiläiskirjan 3:11 hän sanoo, jos minä ehkä pääsen ylösnousemiseen kuolleista. Ja kun Paavali vertasi uskon elämää kilparadalla juoksemiseen, hän totesi 1:9:24-27, sanoin, ettekö tiedä, että jotka kilparadalla juoksevat, ne tosin kaikki juoksevat, mutta yksi saa voittopalkinnon. Juoskaa niin kuin hän, että sen saavuttaisitte. Mutta jokainen kilpailija noudattaa itsensä hillitsemistä kaikessa, he saadakseen vain katoavaisen seppeleen, mutta me katoamattoman. Minä en siis juokse umpimähkään, en taistele niin kuin ilmaani hosuen, vaan minä kuritan ruumistani ja masennan sitä, etten minä, joka muille saarnaan, itse ehkä joutuisi hyljättäväksi.
Johannes kirjoittaa, ensimmäinen Johannes 2. luku 28 sanoen, ja nyt lapsukaiset, pysykää hänessä, että meillä hänen ilmestyessään olisi turva, eikä meitä häpeällä karkoitettaisi pois hänen tyköänsä hänen tulemuksessaan. Jo Johannes Kastaja muistutti tästä Jumalan sanan periaatteesta, kun hänen tykönsä tulivat variseukset ja saddukeukset kastettavaksi. Matteuksen evankeliumin 3. luvussa 5. jakeesta eteenpäin lukee näin. Silloin vaelsi hänen tykönsä Jerusalem ja koko Juudea ja kaikki Jordanin ympäristö, ja hän kastoi heidät Jordanin virrassa, kun he tunnustivat syntinsä. Mutta nähdessään paljon variseuksia ja saddukeuksia tulevan kasten, hän sanoi heille, te kyykäärmeitten sikiöt, kuka on neuvonut teitä pakenemaan tulevaista vihaa? Tehkää sen tähden parannuksen soveliaita hedelmiä, älkääkä luulko saattavanne sanoa mielessänne, onhan meillä isänä Abraham, sillä minä sanon teille, että Jumala voi näistä kivistä herättää lapsia Abrahamille. Johannes Kastaja kulki edelle Jeesuksen ja hän kastoi heitä parannuksen kasteella. Hän kastoi vain heidät sitten, kun he olivat tunnustaneet syntinsä, eli tehneet parannuksen. Eikä näiden isien usko pelastanut näitä fariseuksia, kiireenoppineita, eikä myöskään se kaste pelastanut heitä. Muutama sana tässä kasteeseen liittyen, siitä olen opettanut jossain, en muista missä sen pidin, mutta sellainen kuin pelastava kaste. Kävin hyvin tarkasti lävitse, mikä on pelastava kaste Raamatussa. Ja se ei ole vesikaste, ei vauvakaste, eikä aikuiskaste. Ainoa kaste, mikä pelastaa, on Jumalan suorittama kaste, Pyhän Hengen kaste. Johannes Kastaja sanoi, tehkää parannus, sillä taivasten valtakunta on tullut lähelle. Jeesus tuli ja sanoi, tehkää parannus, sillä taivasten valtakunta on tullut lähelle. Jeesus sanoi opetuslapsilleen, että parannusta syntien anteeksi saamiseksi on saarnattava hänen nimessänsä kaikille kansoille alkaen Jerusalemista. Ja Pietari sanoi helluntana, tehkää parannus ja ottakoon kukin teistä kasteen Jeesuksen Kristuksen nimeen syntienne anteeksi saamiseksi, niin te saatte Pyhän Hengen lahjan. Ja hieman myöhemmin hän sanoi, tehkää siis parannus ja kääntykää, että teidän syntinne pyyhittäisiin pois. Pelastukseen edellytetään parannuksen tekoa ja syntien tunnustamista. Ja se on se avain, että tapahtuu mielenmuutos, katuminen. Niin kuin kreikan kielen metanoe-sana tarkoittaa. Parannuksen teko tuo pelastuksen. Ei vesi pelasta ketään. Ajatelkaa, kuinka luterilainen kirkko Raamattu 38 vuoden käännös on jopa suoranaisesti törkeällä tavalla lisännyt alkutekstin päälle sanan vesi. Ensimmäisen Pietarin kirjan 3. luvun 21 jakeeseen. Sitä ei alkutekstissä löydy. Tämän vertauskuvan mukaan vesi nyt teidätkin pelastaa, kasteena lukee siellä. Mutta mikä vielä ihmeellisempää on se, että Raamattu kansalle käännös, joka vastustaa lapsikastetta, tämä helluntaiporukka ja muut vapaasuudet, ovat käyttäneet ihan samaa väärennettyä kohtaa. On mielenkiintoista, että vuoden 1992 käännökseen kirkkoraamattu on tehnyt parannuksen. On ottanut suon vesisanan pois. 21 jae kuuluu, tuon esikuvan mukaisesti teidät pelastaa nyt kasteen. He ovat laittaneet kasteen pelastuksen elementiksi, joka pitää sinällänsä paikkaansa, mutta se tulkitaan aivan väärin. Sitä ei voi tulkita vesikasteeksi, koska ensimmäisen Pietarin kirjan 3. luvussa puhutaan kasteesta, joka on Kristuksen kaste. Kun luet sen, niin siinä puhutaan Kristuksen kärsimyksestä. Se on kärsimyksen kaste, jonka Jeesus kärsi kuolemalla ristillä. Hänhän sanoo Luukkaan evankeliumin 12. luvussa 49 ja 50 jakeessa näin, tulta minä olen tullut heittämään maan päälle, ja kuinka minä tahtoisinkaan, että se olisi jo syttynyt. Mutta minä olen kasteella kastettava, ja kuinka minä olenkaan ahdistettu, kunnes se on täytetty. Tässä ei puhuta mistään herätyksestä, minkä Jeesus haluaisi maan päälle syttyvän. Tulta minä olen tullut heittämään maan päälle. Vaan hän puhuu siitä viimeisestä tuomiosta, jonka jälkeen alkaa iankaikkinen elämä yhdessä pyhien kanssa.
Mutta ennen kuin se voi tulla toteen käymään, Jeesuksen piti mennä kasteella kastettavaksi. Hänet piti ristiin naulita ja hän oli ahdistettu, kunnes se on täytetty. Tuossa kasteessa, eli Kristuksen kuolemassa, meidän syntimme sovitettiin. Ja hän ylösnousemuksellaan voitti kuoleman ja sai aikaan iankaikkisen pelastuksen, johon meidät sitten liitetään yhtäläisessä kuolemassa, kun me uudesti synnymme ylhäältä, ja silloin meidät Jumalan pyhä henki kastaa, eli liittää Kristuksen ruumiiseen, eli seurakuntaan. Siinä on pelastuksemme, kun teemme parannuksen. Ensimmäinen Korintolaiskirje 12 luku 13 ja hän sanoo, sillä me olemme kaikki yhdessä hengessä kastetut yhdeksi ruumiiksi, olimmepa juutalaisia tai kreikkalaisia, orjia tai vapaita, ja kaikki olemme saaneet juoda samaa henkeä. Ei vesi pelasta. Eihän vesi ollut meidän puolestamme ristillä. Eihän. Ei vesi kuollut syntiemme puolesta. Eihän. Eikä vesi noussut ylös kuolleista. Ei. Ei veden nimi ole pelastaja. Raamattu tuntee vain yhden nimen pelastajan, ja se on Jeesus. Hän kuoli ja nousi kuolleista syntiimme tähden. Mikään vesi ei pelasta. Mikään ihmisen teko ei pelasta. Koska silloinhan me sylkisimme Jeesuksen pelastustyön päälle. Me korvaisimme hänet pelastajana. Vain Jeesus voi pelastaa. No niin. Tuossa Matteuksen evankeliumissa aikaisemmin, kun mentiin tähän kasteasiaan vähän sivuraiteella käymään, niin Johannes kysyi, kuka on neuvonut teitä pakenemaan tulevaista vihaa? Jumalan vihasta seuraavaksi. Roomalaiskirjeen 1. luku 18 jae sanoo, sillä Jumalan viha ilmestyy taivaasta kaikkia ihmisten jumalattomuutta ja vääryyttä vastaan niiden, jotka pitävät totuutta vääryyden vallassa. Ja näitä tällaisia ihmisiä voidaan sanoa, että ovat myöskin väärät opettajat. He pitävät totuutta vääryyden vallassa. Ja Jumalan viha lepää heidän päällänsä. Paavali puhui niistä, jotka tuomitsivat toisia jostain synneistä, mutta itse harjoittivat myös syntiä roomalaiskirjeen 2. luvussa. 3. jakeesta eteenpäin. Vai luuletko ihminen sinä, joka tuomitset niitä, jotka sen kaltaisia tekevät, ja itse samoja teet, että sinä vältät Jumalan tuomio? Vai halveksitko hänen hyvyytensä ja kärsivällisyytensä ja pitkämielisyytensä runsautta, etkä tiedä, että Jumalan hyvyys vetää sinua parannukseen? Kovuudellasi ja sydämesi katumattomuudella sinä kartutat päällesi vihaa, vihan ja Jumalan vanhurskaan tuomion ilmestymisen päiväksi, hänen, joka antaa kullekin hänen tekojensa mukaan. Niille, jotka hyvässä työssä kestävinä etsivät kirkkautta ja kunniaa ja katoamattomuutta, iankaikkisen elämän. Ja tämä tarkoittaa uskovan kuuliaisuutta. Mutta niiden osaksi, jotka ovat itsekkäitä, eivätkä tottele totuutta, vaan tottelevat vääryyttä, tulee viha ja kiivastus. Jos olemme tottelemattomia, niin kuin tämä maailma ei tottele evankeliumia, me uskovatkin voimme olla tottelemattomia. Ja lopulta johtaa siihen, että me tulemmekin takaisin Jumalan vihan alle. Se vaatii kyllä pitkän tien poispäin Jeesuksesta ja luopumisen hänestä. Mutta sellainen vaara on olemassa, jos meitä eksytetään väärillä opeilla. Tuska ja ahdistus jokaisen ihmisen sielu, joka pahaa tekee, juutalaisen ensin, sitten myös kreikkalaisen. Mutta kirkkaus ja kunnia ja rauha jokaiselle, joka tekee sitä, mikä hyvä on, juutalaiselle ensin, sitten myös kreikkalaiselle, sillä Jumala ei katso henkilöä. Uusi testamentti muistuttaa uskovia siitä, kuinka me ennen olimme jumalattomia ja elimme synnissä, mutta varoittaa, että me enää eläisi samalla tavoin kuin ennen vanhaa luontomme mukaan. Kolossalaiskirjeen 3. luvussa sanotaan tästä 5-10 jakeeseen. Kolossalaiskirjeen 3. luku 5-10 jakeet. Kuolettakaa siis maalliset jäsenenne. Haureus, saastaisuus, kiihko, paha himo ja ahneus, joka on epäjumalan palvelus. Mielenkiintoista äsken tässä vilahteli se, että Israelin suurin synti oli epäjumalan palvelus. Mutta Uudessa liitossa ahneus verrataan ja rengastetaan epäjumalan palveluksi. Eikö ole mielenkiintoista?
Ja se löytyy, niin äkkiä meidän sydämestä. Ahneus on eri asia. Silloin me olemme epäjumalan palvelija. Sillä niiden tähden, sanotaan, tulee Jumalan viha. Ja niissä tekin ennen vaelsitte, kun niissä elitte. Mutta nyt pankaa tekin pois ne kaikki. Viha, kiivastus, pahuus, herjaus, häpeällinen puhe suustanne. Älkää puhuko valhetta toisistanne te, jotka olette riisuneet pois vanhan ihmisen tekoinensa ja pukeutuneet uuteen, joka uudistuu tietoon luojansa kuvan mukaan. Siinä puhuttiin näistä, miten ennen elimme, että emme eläisi enää tänä päivänä. Efesolaiskirjan 5. luvussa jatkuu 5. jakeessa sama ajatus. Sillä sen te tiedätte ja tunnette, ettei yhdelläkään haureellisella, eikä saastaisella, eikä ahneella, taas se on täällä, sillä hän on epäjumalan palvelija. Ole perintö osaa Kristuksen ja Jumalan valtakunnassa. Älköön kukaan pettäkö teitä tyhjillä puheilla, sillä semmoisten tähden kohtaa Jumalan viha tottelemattomuuden lapsia. Älkää siis olko niihin osallisia heidän kanssaan. Ennen te olitte pimeys, mutta nyt te olette valkeus Herrassa. Vaeltakaa valkeuden lapsina. Tässä siis puhutaan myöskin Jumalan vihan olemassaolosta tottelemattomuuden lapsien päällä. Raamattu varoittaa vakavasti myöskin, ettemme palaisi takaisin synnin harjoittamiseen, sillä silloin me pidämme halpana Jeesuksen uhrin puolestamme. Hebrealaiskirjan 10. luvussa 26-31 jakeet sanoo tästä. Ehkä vakavin kohta tähän liittyen Uudessa testamentissa. Sillä jos me tahallamme teemme syntiä. Jos me tahallamme teemme syntiä. Päästyämme totuuden tuntoon, niin ei ole enää uhria meidän syntiemme edestä. Vaan hirmuinen tuomion odotus. Täällä jälleen tämä armotalouden ilmiö tulee tähän mukaan. Vaan hirmuinen tuomion odotus. Joku voi uskosta joutua luopumaan, mutta elää tässä ajassa ja tietää tietoisesti, että Jumalan tuomio, rangaistus odottaa häntä, kun hän on luopunut uskosta. Se on hirmuista odottaa sitä tuomiota. Ja tulen kiivaus, joka on kuluttava vastustaja, joka hylkää Mooseksen lain, tässä puhutaan nyt hylkäämisestä, joka hylkää Mooseksen lain, sen pitää armotta 2 tai 3 todistajan todistuksen nojalla kuoleman. Näin oli vanhan liiton aikana. Sitten sanotaan, kuinka paljon ankaramman rangaistuksen luulettekaan sen ansaitsevan, joka tallaa jalkoihinsa Jumalan pojan ja pitää epäpyhänä liiton veren, jossa hänet on pyhitetty, ja pilkkaa armon henkeä. Täällä tulee tämä pyhän hengen pilkka. Jos me emme kuule pyhän hengen varoittavaa ääntä, hän varoittaa meitä vuodesta toiseen, vuosikymmenestä toiseen kenties. Emme tiedä, kuinka suuri hänen armonsa on, kuinka kauan hän jatkaa sitä. Tänään päivänä se loppuu. Me emme ota vastaan sitä, mitä hän puhuu. Ja armo väistyy. Me olemme pilkanneet Jumalan pyhää henkeä. Sitä hän sanoo, sillä me tunnemme hänet, joka on sanonut, minun on kosto, minä olen maksava ja vielä Herra on tuomitseva kansansa. Meidät siis. Me olemme hänen kansansa. Hirmuista on langeta elävän Jumalan käsi. Ja tässä kun oli maininta siitä, että tahallisesta synnistä 2 ja 3 todistajan todistuksen noilla seurasi kuoleman rangaistus. Ja vanha liitto oli tällainen ja varoitetaan, että paljon ankarampi on meidän osamme täällä Uudessa liitossa. Eikö ole ihan erikoista, että Uudessa liitossa Jumala vertaa tällä tavalla sanansa kautta sitä vanhan liittoa. Me olemme tottuneet vaan liidun laarun puheisiin siitä, että kuinka armo peittää kaiken ja kuinka on niin valtavaa tämä ollut armossa ja Jumalan rakkaudessa. Mutta todellisuudessa meillä on valtavan paljon suurempi vastuu täällä Uudessa liitossa kuin Vanhassa liitossa on. Ja katsotaanpa tuota kohtaa, mihinkä tuo viittaa tuolla 4. Mooseksen kirja 15. luku, niin ymmärrämme minkälaisesta tapauksesta oli kysymys, kun siellä oli tahallisesta synnistä kysymys. 4. Mooseksen kirja 15. luku. Ja siellä 30 jakeesta. 4. Mooses 15:30. Siinä edellä on puhuttu uhraamisesta tahattomien syntien puolesta. Tiedätkö, että hebrealaiskirjassa sanotaan siellä, että joka vuosi ylimmäinen pappi meni
kerran vuodessa sinne kaikkein pyhimpään. Miksi? Hän meni uhraamaan kansansa ja omien tahattomien syntiensä puolesta. Mm. Ja tässäkin on 4. Mooseksen kirja 15. luvussa, puhutaan tuohon 30. jakeeseen asti pelkästään tahattomista synneistä ja uhreista siihen. Mutta sitten sanotaan 30. jakeessa, mutta se, joka tahallisesti tekee syntiä, olipa hän maassa syntynyt tai muukalainen, pilkkaa Herraa. Ja hänet hävitettäköön kansastansa, sillä hän on pitänyt halpana Herran sanan ja rikkonut hänen käskynsä, hänet tuhottakoon, syntivelka painaa häntä. Ja sitten kerrotaan, mikä oli esimerkki. Israelilaisten oleskellessa erämaassa tavattiin mies kokoamassa puita sapatin päivänä. Puita sapatin päivänä tavattiin mies. Niin ne, jotka hänet tapasivat puita kokoamasta, toivat hänet Mooseksen ja Aaronin ja seurakunnan eteen. Ja he panivat hänet vankeuteen, koska ei ollut vielä määrätty, mitä hänelle oli tehtävä. Mutta Herra sanoi Moosekselle. Se mies rangaistakoon kuolemalla. Koko seurakunta kivittäköön hänet leirin ulkopuolelle. Silloin koko seurakunta vei hänet leirin ulkopuolelle ja he kivittivät hänet kuoliaaksi, niin kuin Herra oli Moosekselle käskyn antanut. Eikö olisi mielenkiintoista, että mekin saisimme täällä, kuulkaa, Uudessa Liitossa tällaisen kohtelun, että kun nähdään, että joku rikkoo selvästi Jumalan käskyä, ja sapattikäsky oli ankara käsky. Ja se oli varmasti kaikilla israelilaisilla tiedossa. Ja hän silti teki sapattikäskyä vastaan. Että jos me täälläkin nähtäisiin, että joku tekee huorin, tai varastaa, tai mitä tahansa, valehtelee. Joku sellainen, mistä hän jää selvästi kiinni 2-3 todistajan nojalla. Ja sitten tuodaan seurakunnan eteen ja kivitetään tuossa noin kuoliaaksi. Eikö pistäisi pikkuisen aremmalle tunnolle tämän meidän vaelluksemme? Eikö nousisi hieman Jumalan pelko sydämessä. Niin. Mutta näin. Raamattu kertoo, mitä tapahtuu tahallisesta synnistä vanhan liiton puolella. Mutta muista, että hän sanoi, että kuinka paljon ankaramman tuomion. Rangaistuksen luulettekaan sen ansaitsevan, joka tallaa jalkoihinsa Jumalan pojan ja pitää epäpyhänä liiton. Mutta kun me elämme armotalouskautta, niin se tuomio odottaa. Meillä on seurakunnassa Suomessa paljon uskovia, jotka ovat joutuneet siihen tilanteeseen. Jotka odottavat tietämättään monet kenties, että missä tilassa se on heidän sielunsa oikeasti. Mutta onneksi Jumala odottaa. Kärsivällisesti, että vielä vuosien päästäkin voi tehdä parannuksen. Raamattu sanoo, että Herran pelko on viisauden alku. Psalmi 111 ja 10, samoin sanalaskut 9 ja 10. Herran pelko on viisauden alku. Tämän luopumuksen ajan seurakunnalta on kadonnut oikeanlainen Jumalan pelko. Aivan kuten se oli luopio Israelilta kadonnut. Sen tähden Jesaja sanoi näin, ja 29. luvussa 13. jakeessa, tämä kansa lähestyy minua suullaan ja kunnioittaa minua huulillaan, mutta pitää sydämensä minusta kaukana, ja heidän Jumalan pelkonsa on vain opittuja ihmiskäskyjä. Kun Jumalan pelko katoaa seurakunnasta, niin kuin se katosi Israelista, niin keksitään kaikenlaisia ihmiskäskyjä ja opetuksia, joilla vesitetään Jumalan pelko. Mutta ajatelkaa, jopa Jeesuksesta sanotaan, että hänelläkin oli Jumalan pelko isänsä kohtaan, vaikka olikin itse Jumala lihassa. Hebrealaiskirjan 5. luvussa 7. jakeessa sanotaan näin Jeesuksesta Kristuksesta, ja lihansa päivin hän väkevällä huudolla ja kyynelillä uhrasi rukouksia ja anomuksia sille, joka voi hänet kuolemasta pelastaa. Ja hänen rukouksensa kuultiin hänen Jumalan pelkonsa tähden. Jos Jumalan poika itse lihassa ollessansa Jumalana pelkäsi isää Jumalaa, miten meidän tulisi täällä vaeltaa?
Herran pelon henki oli hänen päällänsä. Jesajan kirjassa lukee niistä seitsemästä hengestä, mitä oli Jeesuksen Kristuksen päällä. Herran pelon henki oli yksi näistä. Pelkäänpä pahoin, että väärien opetusten johdosta nykyiseltä länsimaiselta seurakunnalta on kadonnut oikeanlainen arkatunto Jumalan edessä. Emmekä näe välttämättä edes sitä tällä hetkellä, että länsimaiset seurakunnat ovat suurelta osin luopiotilassa ja ovat Jumalan vihan hehkun alla. Odottamassa tuomioiden tulemista, kun Herra Jeesus ilmestyy taivaasta tuomarina ja kullekin maksetaan silloin hänen tekojensa mukaan. Miten meidän lukukykymme Raamatusta on mennyt, kun emmekö me näe esimerkiksi ilmestyskirjan viestiä? Emmekö me näe niitä kirjeitä sen ajan seurakunnille ja ymmärrä niiden sanoman vakavuutta myös omalle ajallemme? Vain muutaman kymmenen vuotta oli nämä seurakunnat toimineet, ajatelkaa. Vain muutaman kymmenen vuotta ne olivat saaneet olla seurakunnat pystyssä, kunnes Johannes sai tuon näyn ilmestyskirjan näyn. Seurakunnista vain kaksi välttyi nuhteilta. Smyrna ja Filadelfia. Efeso oli luopunut ensirakkaudesta. Pergamo seurasi Pileamin ja Nikolaittaan eksyttäviä oppeja. Tyatirassa toimi valheprofeetta Iisebel, joka eksytti heidät haureuteen epäjumalan palvelukseen. Sarde oli valvomaton nimikristitty seurakunta. Ja Laodikea oli valerauhassa luulen kaiken olevan hyvin, mutta oli todellisuudessa penseä. Uskon teot olivat poissa, uskoa ei oltu koeteltu tulessa, morsiusvaatteet eivät ole puhtaat, eivätkä he nähneet omia syntejään. Ja Jeesus seurakunnan Herra oli oven takana kolkuttelemassa. Tällainen oli näiden seurakuntien tila vain parinkymmenen vuoden jälkeen siitä, kun ne olivat perustyneet. Ja mitä Jeesus seurakunnan pää totesi näiden paikkakuntien seurakunnille silloin? Jeesus uhkasi siirtää seurakunnan eli lampun jalan pois paikaltaan. Sotia eksyttäjiä vastaan suunsa miekalla. Syöstä haureudessa elävät tautivuoteeseen, suuren ahdistukseen ja tappaa Iisebelin lapset. Ja hän uhkasi ennen aikaisella kuolemalla niitä, jotka eivät olleet valvoneet. Sekä oksentaa suustaan ulos pensiät kristityt, jotka olivat huomaamattaan ajautuneet pois Kristuksesta. Olemmeko me mukamas parempia ja pyhempiä tänä päivänä täällä Suomen siilmissä tai länsimaisessa seurakunnassa kuin olivat nämä seurakunnat? Emme varmastikaan ole. Tämä on avion rikkova haureudessa ja kaikenlaisessa pahuudessa sekä saastaisuudessa elävä seurakunta, jota johdattavat harhaan yhä lisääntyvästi eri kirkkokuntien ja uskonsuuntien jumalattomat piispat, papit, kirkkoherrat, vanhimmat, paimenet, opettajat ja niin edelleen ja niin edelleen. Seurakunta ihailee maailman metodeja johtaa seurakuntaa ja ottaa oppinsa maailmasta ennemmin kuin Raamatusta. Syntiä ei enää saarnata synniksi, eikä parannuksen teosta puhuta mitään, ettei vaan kukaan loukkaantuisi. Ja ettei ne vähäisetkin kävijät kaikkoisi maksamasta kymmenyksiä näille Bileamin, Kainin ja Koorahin synteihin langenneille palkkapaimenille. On käynyt niin kuin Hosean kirjan 4. luku 4. jae sanoo, älköön vain kukaan nuhdelko, älköön kukaan ojentako, vaikka sinun kansasi on kuin pappien nuhtelijoita. Eletään haureudessa, rikotaan aviot, mennään uudelleen avioon, harjoitetaan riettautta miehet miesten ja naiset naisten kanssa. Valhetellaan, juopotellaan ja eletään maailman himojen mukaan aivan niin kuin Jumala ei näkisi. Eikä mitään tuomiota olisi odotettavissa. Näin siis Suomenkin Sionissa toimitaan, alkaen aivan korkeimmasta johdosta pienimpiin asti. Ja nämä ihmiset väärentävät vielä Jumalan sanaa.
ja julistavat sitä korvasyyhyn, että kuulijat kääntäisivät korvansa pois totuudesta ja kääntyisivät taruihin, niin kuin toisessa Timoteuksen kirjan 4. luvussa ennustetaan. Nämä paimenet eivät ole puolustaneet Jumalan sanan totuutta, vaan ovat antaneet haureuden hengen eksyttää. Avioliittoasiassa esimerkiksi he myötäilevät seksuaalivähemmistöjen vaatimuksia ja ovat tulleet homojen ystäviksi omaksi kadotuksekseen. Vääristään jopa Jumalan sanan näissä asioissa, vaikka Raamattu selvästi opettaa esimerkiksi 1. Korintolaiskirjan 6. luvun 9. jakeen kautta. Ettekö tiedä, etteivät vääryydentekijät peri Jumalan valtakuntaa? Älkää eksykö. Eivät haureelliset, eivätkä epäjumalan palvelijat, eivät avionrikkojat, irstailijat, eivätkä homoseksuaalisuuden harjoittajat, eivät varkaat, eivätkä ahneet, eivät juomarit, pilkkaajat, eivätkä riistäjät peri Jumalan valtakuntaa. Raamattu kansalle -käännöksen mukaan näin. Jumalan sana on selvä näissä asioissa, mutta nämä eksyttäjät ovat muuttaneet Jumalan sanan. Jeremian kirjassa sanotaankin paimenista, mikä on heidän tehtävänsä, profeetoista ja opettajista. Jeremian 23 ja 22 sanoo, jos he olisivat seisoneet minun neuvottelussani, niin he julistaisivat minun sanani kansalleni ja kääntäisivät heidät pois heidän pahalta tieltään ja pahoista teoistansa. Mutta näin ei tapahdu. Tällainen seurakunta on vetänyt Jumalan tuomiot seurakunnan ja maamme ylitse, eikä enää ole oleva paljon aikaa. Sefanian kirjan 2. luvun 1-3 jakeiden kautta voimme tähänkin aikaan sanoa näin. Menkää itseenne, kootkaa ajatuksenne, että häpeämätön kansa, ennen kuin neuvopäätös on synnyttänyt. Päivä kiitää pois kuin akanat, ennen kuin teidän päällenne tulee Herran vihan hehku. Ennen kuin teidän päällenne tulee Herran vihan päivä. Etsikää Herraa, kaikki maan nöyrät, te jotka pidätte hänen oikeutensa. Etsikää vanhurskautta, etsikää nöyryyttä, ehkä te saatte suojan Herran vihan päivänä. Aivan samalla tavalla Egyptissä Israeli oli suojassa. Egyptin vitsaukset, Jumalan vitsaukset tuli sinne. Mutta Israel varjeltiin kaikesta. Mutta he olivat kaiken keskellä. Niin tulee olemaan seurakunta kaiken keskellä loppuun asti. Näin minä luen Raamatun selvästi. Mutta jos me käännymme, teemme parannusta ja pysymme Kristuksessa, silloin Jumala suojelee tarvittaessa meidät. Mutta monet joutuvat vankeuteen. Monet joutuvat miekalla tapettaviksi. Mutta me voitamme Kristuksen kanssa, kun me pysymme uskollisina kuolemaan asti. Jos emme lue ja ota opiksi vanhan testamentin opetuksia, niin me eksymme. Niihin juuri kuitenkin meitä pyydetään kiinnittämään katseemme uudessa testamentissa, koska niin kuin alussa sanoin, ne ovat meille opetukseksi, nuhteeksi, ojennukseksi, kasvatukseksi vanhurskaudessa. Ja se oli myös esikuvallista ja kirjoitettu varoituksesi meille, joille maailman aikojen loppukausi on tullut, sanoi Raamattu Uudessa testamentissa näistä vanhojen Israelin vaiheista. Siksi katsotaan vielä muutama esimerkki tähän loppuun. Tähän liittyen Jumalan kansan vaelluksesta, joka puhutteli minua kovasti ja aloitti tämän prosessin Herran edessä. Ensin Juudassa oli kuningas Hiskia, joka oli hallitsija vuosina 716-687 ennen Kristusta. Hän näki sen, miten kansa oli tullut uskottomaksi ja oli kääntänyt selkänsä Jumalalle. Hän totesi, että kaiken sen pahuuden ja luopumuksen tähden Herran viha on kohdannut Juudaa ja Jerusalemia. Hiskia kutsui siksi papit ja leeviläiset pyhittäytymään ja toimittamaan kaiken saastaisuuden pois temppelistä. Ja Hiskia sanoi sitten toisen aikakirjan 29. luvun 10. jakeen kautta omana ajatuksensa. Nyt minä aion tehdä liiton Herran, Israelin Jumalan kanssa, että hänen vihansa hehku kääntyisi meistä pois. Hän tahtoi tehdä liiton Herran, Israelin Jumalan kanssa, että hänen vihansa hehku kääntyisi meistä pois.
Hiskia näki tämän kaiken, mikä oli syynä siihen. Ja kun pyhitys ja puhdistautuminen oli suoritettu, niin Jumalan vihan hehku kääntyi pois. Ja Herra siunasi ja varjeli kansansa. Hiskia oli siis Jumalan mieleinen hallitsija ja toimi oikein parannuksen kautta kääntääkseen Jumalan vihan pois kansansa päältä. Hiskian jälkeen tuli 6 hallitsija kuningasta, joista vain Joosia sanottiin ollen Herran mieleinen kuningas. Ja viimeisimpänä Juudan kuninkaaksi tuli Sitkia. Sitkia oli kuninkaana 597-586 ennen Kristusta. Hän oli 21-vuotias ja sanotaan, että teki sitä, mikä oli pahaa Herran silmissä. Hänestä sanotaan, että hän ei nöyrynyt profeetta Jeremian edessä, jonka sana tuli Herran suusta. Ja sitten toisen aikakirjan 36 luvussa 14-16 jakeessa kerrotaan hänestä ja kansasta. Myös kaikki pappien päämiehet ja kansa harjoittivat paljon uskottomuutta jäljittelemällä pakanain kaikkia kauhistuksia. Ja he saastuttivat Herran temppelin, jonka hän oli pyhittänyt Jerusalemissa. Ja Herra heidän isiensä Jumala lähetti varhaisesta alkaen vähän väliä heille varoituksia sanan saattajansa kautta, sillä hän sääli kansansa ja asumustansa. Niin on aina Jumala tehnyt seurakunnallensa, kansallensa. Hän on aina uudestaan lähettänyt vuosien saatossa varoittamaan. Mutta sitten sanotaan, mutta he pilkkasivat Jumalan sanan saattajia ja halveksivat hänen sanansa ja häpäisivät hänen profeettojansa, kunnes Herran viha hänen kansansa kohtaan oli kasvanut niin, ettei apua enää ollut. Jumala on pitkämielinen, suuri armossaan ja laupeudessaan. Mutta hän on myös kiivas Jumala, joka vihastuu joka päivä, sanoo Raamattu. Hänen armoonsa ei kannata koetella tänäkään päivänä. Kunnes Herran viha hänen kansansa kohtaan oli kasvanut niin, ettei apua enää ollut. 6 edeltävää kuningasta olivat yhtä poikkeusta lukuun ottamatta olleet myöskin jumalattomia kuninkaita. Ja nyt tämä Sitkia, hän pilkkasi Jumalaa, sanansaattajia, jotka toivat totuutta, niin kuin tänäkin päivänä seurakunnat ovat heittäneet ja potkineet ulos profeetat. Kaikki ne sanansaattajat, jotka tuovat seurakuntiin tai toisivat sanomaan. Ei siellä ole muuta kuin valheprofeettoja, jotka saavat korvasyyhyn puhua ja ennustaa mitä haluavat. Mutta ei Herran profeetat pääse enää, ellei Jumala tee ihmettä seurakuntien sisälle puhumaan sitä, mitä he tarvitsisivat kuulla. Sitkian aikana hallitsija eikä kansa tehnyt parannusta, ja Jumalan viha kohtasi Jerusalemia ja Juudan kansaa sen tähden. Jerusalemin temppeli ja Jerusalem tuhottiin ja kansa vietiin pakkosiirtolaisuuteen 70 vuodeksi. Kun sitten tämä 70 vuoden pakkosiirtolaisuus oli päättyvä, niin Persian kuningas Koores vuonna 538 tai 37 antoi käskyn juutalaisen kansan lähteä rakentamaan Jerusalemin temppeliä. Kansa lähti ja alkoi rakentamaan. Ja valmistui tuo rakennus temppeli vuonna 516 tai 515, riippuen lähteistä. Persian kuningas myöhemmin Artahsasta antoi pappi Esralle käskyn lähteä vuonna 458 tai 457 ennen Kristusta Baabelista viemään lahjoja ja varoja Jerusalemin temppeliin sekä valvomaan ja opettamaan Israelin Jumalan lakia ja kuninkaan käskyjä. Kun Esra tuli Jerusalemiin, niin päämiehet tulivat Esran luokse kertomaan, mitä kauhistuksia he olivat havainneet kansassansa. Esran kirjasta 9. luvusta 1-4 jakeet. Kun tämä oli suoritettu loppuun, astuivat päämiehet minun tyköni ja sanoivat, ei kansa, ei Israel, eivätkä papit ja leeviläiset ole eristäytyneet maan kansoista ja niiden kauhistavista teoista, ei kanaanilaisista, heettiläisistä, perisiläisistä, jepusilaisista, ammonialaisista, moabilaisista, egyptiläisistä eikä amorilaisista. Sillä näiden tyttäriä he ovat ottaneet itsellensä ja pojillensa vaimoksi. Ja niin on pyhä siemen sekaantunut maan kansoihin,
ja päämiesten ja esimiesten käsi on ollut ensimmäisenä tässä uskottomassa menossa. Kun minä tämän kuulin, repäisin minä vaatteeni ja viittani, revin pääni hiuksia ja partani ja istuin tyrmistyneenä. Ja minun luokseni kokoontuivat kaikki, jotka pelkäsivät sitä, mitä Israelin Jumala oli puhunut pakkosiirtolaisten uskottomuudesta. Ja minä jäin istumaan tyrmistyneenä ehtoouhriin asti. Tämän jälkeen Esra rukoili itkien Jumalaa ja pyysi kansansa syntejä anteeksi. Sitten sanotaan 10. luvussa, 1. jakeessa. Kun Esra näin rukoili ja tunnusti itkien ja maahan langeten, Jumalan temppelin edustalla kokoontui hänen luoksensa sangen suuri joukko Israelin miehiä, naisia ja lapsia, sillä kansakin itki katkerasti. Ja Sekanian Jehielin poika Eelamin jälkeläisiä puhkesi puhumaan ja sanoi Esralle, me olemme olleet uskottomat Jumalamme kohtaan, kun olemme ottaneet muukalaisia vaimoja maan kansoista, mutta kuitenkin on Israelilla vielä toivoa. Niin tehkäämme nyt Jumalamme kanssa liitto, että me Herran neuvon mukaan ja niiden neuvon mukaan, jotka pelkäävät meidän Jumalamme käskyä, toimitamme pois kaikki ne vaimot ja heistä syntyneet lapset, tehtäköön lain mukaan. Ja koko kansa määrättiin tulemaan Jerusalemiin ja käskettiin, että joka ei tullut 3 päivän kuluessa, sen omaisuus oli riittävä tuon omaksi. Ja hän itse oli tuleva erotetuksi pakkosiirtolaisten seurakunnasta. Sitten Esra toteaa Esran 10. luvussa 14. jakeessa. Käykööt meidän päämiehemme esiin koko seurakunnan puolesta ja kaikki, jotka kaupungeissamme ovat ottaneet muukalaisia vaimoja, tulkoot tänne määrättyinä aikoina heidän kanssansa kunkin kaupungin vanhimmat ja tuomarit, kunnes meistä on käännetty pois Jumalan viha, joka on syttynyt tämän asian tähden. Esra ymmärsi kansan kanssa, että nyt on tehty pahoin Jumalan sanaa vastaan. He katuivat ja tekivät parannusta niin kauan aikaa, kunnes Jumalan viha kääntyi heistä pois. Ja niin kävi, että kaikki muukalaiset vaimot karkotettiin ja myöskin lapset, jotka olivat syntyneet näissä liitoissa. Ja syylliset uhrasivat syntiuhrin syyllisyytensä sovittamiseksi. Yhteensä muukalaisia vaimoja ottaneita oli 112 henkeä, joista pappien poikia oli 17 ja leeviläisiäkin 6. Onko tänä päivänä meillä arka tunto Jumalan sanan äärellä? Onko meillä Herran pelon henki meidän keskellämme seurakunnissa? Ei ole. Me tarvitsisimme todellista parannuksen tekoa Suomenkin seurakunnassa, Jumalan seurakunnassa, eri paikkakunnilla. Varmasti on hyviä seurakuntia monilla paikkakunnilla tänäkin päivänä, jotka vilpittömästi haluavat seurata Jumalaa, noudattaa hänen ohjeitansa ja käskyjänsä uuden liiton mukaan. Mutta on paljon niitä, joissa ollaan luovuttu jo niin pitkälle, että Jumalan viha on vedetty meidän kansamme, seurakunnan ja Suomen päälle. Jos Efeso, Pergamo, Tyatira, Sardee ja Laodikea saivat tuomion, että jos he eivät käänny, niin tuomio olisi odottanut. Jos he eivät olisi tehneet parannusta, niin miten ajattelet tänä päivänä meidän aikamme seurakuntia? Onko Jumala jo lähtenyt pois, Jeesus Kristus lähtenyt pois jo monista seurakunnista. Siellä oven takana kolkuttelee, että jospa joku vielä avaisi sydämensä oven ja tekisi parannusta. Näin varmasti on. Kuolleita seurakuntia on Suomen maa täynnä, jossa ei enää Jumalan henki toimi. Tänäkin päivänä tämä haureus, aviorikokset ja kaikki tämä saastaisuus, mikä on seurakuntiinkin tullut, siitä tulisi tehdä parannus. Eikä mukautua tämän maailman mukaan.
Raamattu sanoo Uudessa liitossa, toinen korintolaiskirja 6. luku 14 jae. Älkää antautuko kantamaan vierasta iestä yhdessä uskottomien kanssa, sillä mitä yhteistä on vanhurskaudella ja vääryydellä, tai mitä yhteyttä on valkeudella ja pimeydellä. Tämä sisältää myöskin avioliitot. Uskovan ei sovi mennä avioon uskottoman kanssa, koska silloin ei aviovuode voi olla pyhä, saastumaton. Mutta jos uskoon tulee avioliitossa ollessaan toinen, niin Jumala pyhittää puolison tämän uskovan kautta. Ja silloin heidän lapsensa, jotka syntyvät siinä avioliitossa, eivät ole saastaisia. Hebrealaiskirja 13. luku 4. jae sanoikin, että avioliitto pidettäköön kunniassa kaikkien kesken ja aviovuode saastuttamatonna, sillä haureelliset ja avion rikkoet Jumala tuomitsi. Joka uskoo poikaan, sillä on iankaikkinen elämä, Johannes 3.36 sanoo, mutta joka ei ole kuulijainen pojalle, se ei ole elämää näkevä, vaan Jumalan viha pysyy hänen päällänsä. Ensisijaisesti tämä jae koskee uskosta osattomia, jotka eivät ota vastaan evankeliumia. Mutta jos uskova kääntyy pois totuudesta ja tulee tottelemattomuuden lapseksi jälleen, ei ole kuulijainen pojalle, niin Jumalan viha jonain päivänä voi tulla takaisin hänen päällensä. Tiedätte, että Raamatussa sanotaan ohjeet selvästi. Mutta jos minun kansani, joka on otettu minun nimiini, nöyrtyy, ja he rukoilevat ja etsivät minun kasvojani ja palajavat pahoilta teitänsä, niin minä kuulen taivaasta ja annan anteeksi heidän syntiinsä ja teen heidän maansa jälleen terveeksi. Vielä nytkin Herra kutsuu parannukseen. Näin uskoisin. Vielä se on mahdollista, mutta aikaa ei ole paljon. Mitä meidän tulisi tehdä? Mitä sinun ja minun tulisi tehdä? Tätä sanomaa ei kukaan kuuntele enää. Tätä sanomaa ei seurakuntien vanhimmat, ei kirkkokuntien johtajat, ei kukaan heistä kuuntele. Jotkut harvat kuuntelevat, jotkut, jotka vielä ehkä haluavat tehdä muutoksen pyhistä. Suurin osa pilkkaa videon kameran toisella puolella. Aivan niin kuin Israelin aikana. Jumala on minut lähettänyt julistamaan tämän sanoman. Uskokoon, ken uskoo. En minä ole tätä omasta päästäni ja sydämestäni keksinyt ja kehitellyt. Olen 3 vuorokautta ollut tunti kaupalla Jumalan edessä. Tiedän 100% varmasti, että Jumala halusi tämän puhua minun kauttani. Mutta pelkään pahoin, tällä ei ole mitään merkitystä. Ei mitään hyötyä muuta kuin se, että Jumala tämän kautta tulee paaduttamaan yhä enemmän ja enemmän ihmisiä, koska aina Jumalan sana tekee tehtävänsä. Sinä joko käännyt, teet parannuksen, tai sitten et käänny ja paadutat sydämesi. Jumalan sanan on 2-teräinen miekka. Se tekee aina tehtävän, aivan niin kuin Jeesus oli ristillä. Hänen puolellansa, toisella puolella oli ryöväri ja toisella puolella oli ryöväri. Ja risti jakoi toisen pilkkaamaan häntä, mutta toisen kääntymään puoleensa. Se on, rakas ystävä, sinun valintasi, henkilökohtainen valintasi. Olet jäsen Kristuksen ruumiissa. Teetkö omalta kohdaltasi täyttä totta? Puolustatko Jumalan sanaa, maksoi se sitten vaikka henkesi? Vai mielistytkö vääryyteen ja otat vastaan kaiken, mitä liberaaliteologia, tämän maailman henki tuo tähän seurakuntaan, Kristuksen ruumiissa? Ja lopulta joudut kadotukseen. Joka ei ota rakkautta totuuteen vastaan, vaan mielistyy vääryyteen, hänelle Jumala itse antaa väkevän eksytyksen. Me emme tiedä, koska se alkaa, onko se jo alkanut. Siitä ei kukaan enää voi pelastua. Mutta sitä ennen pitää sydän kiinnittyä kaikesta voimasta, sielusta, kaikessa
mielestämme rakastua Jeesukseen. Jospa Herra vielä armahtaisi ja varjelisi meidät Herran vihan päivältä. Tämä oli sanoma. Olen sen julistanut. Kiitos Herra, että sinä vastaat sanastasi, minkä olet lähettänyt meidän keskellemme. Ja Isä, minä kiitän, että sinä olet nämä kuulijat antanut tänä päivänä kuulemaan tämän sanoman. Isä, sinulla on valta ja voima viedä tämän sanoman kenelle tahansa, puhutella heitä. Mutta Herra, minä rukoilen, että vielä armon ovesi pysyisi auki, että me Sionissa saataisiin kääntyä, Herra, sinun puoleesi. Ja totista parannusta tehdä. Ihan paimenista, seurakunnan vanhimmista lähtien, kirkkokunnan johtajista lähtien. Herra, sinä tuomitset meidät jokaisen. Me emme voi tuomita toisiamme. Jumalan sana on ainoa, mikä tuomitsee meidät. Jää, Herra, meitä armossasi johdattamaan vielä. Tule, Herra, vielä seurakuntasi keskelle. Älä vihassasi käännä selkääsi pois meistä, vaan armahda vielä tätä Suomen seurakuntaasi. Ja armahda vielä tätä kansaa, vaikka vaikeat ajat ovatkin edessäpäin. Kiitos Isä kaikesta sinulle. Kiitos rakkaasta pojastasi Jeesuksesta Kristuksesta, joka kuoli meidän puolesta, että meillä olisi iankaikkinen elämä uskomalla häneen ja tunnustamalla syntimme. Tänäkin päivänä, Herra, me saamme tunnustaa syntimme siinä paikassa, missä me olemme. Herra, sinä olet puhutellut sanasi kautta taas jälleen kerran. Ja Herra, kiitos, että avaat sydämen tekemään täyttä totta ja parannusta, pyytämään anteeksi ja oikaisemaan kurssia niin, että Herra, jokainen päivä tästä eteenpäin kulkisi lähemmäksi sinua, ei poispäin sinusta. Pelasta vielä ne, jotka surmapaikalle hoippuvat. Pelasta vielä ne, jotka ovat eksytyksen kavalissa juonissa. Vapauta heidät totuuteen, sillä sinun totuutesi tekee vapaaksi. Jeesuksen nimessä kaikki kunnia, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Aamen. Antaa sattukorkossa, rapajat saan tekemissä, taivas itki. On niin vähän Suomessa, jotka itkevät tämän kansan puolesta. Lapseni rakkaani, itke lapsesi puolesta, itke mitä sinulla on. Jumala, laske sinun sydämellesi. On niin vähän, jotka näkevät tämän tilanteen vakavana, miten Jumala näkee sen Pyhän Hengen valossa. Tämän kansan kohtalon ja tämän kansan tilanteen. Tämä on todella, ja taivas murehti, taivas itkee, castore grande, mastua kalla praide. Ja tämä, joka veli sai, se oli sana Herralta. Jumala on rakkaus, mutta Jumala myös vihaa syntiä. Jeesuksen nimessä. Noustaisiko ylös yhdessä ja rukoiltaisiko vielä, mitä Herra vaikuttaa sydämessä, kun tultaisiin vähän tähän yhteen, veljet ja sisaret.